Hyvää iltaa kaikille. Tervetuloa Leg for Lifein valkokasvihankkeen Papu ja pallon parhaaksi webinaariin. Tänä iltana aiheena on valkokasvit suomalaisessa ruokavaliossa mahdollisuudet muutokseen. Hankkeen toteuttajana on siis Leg for Life valkokasvihanke. Ja siinä mukana Helsingin yliopisto, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja Luke luonnonvarakeskus. Rahoitus tulee strategisen tutkimushankkeen neuvostolta. Tämän illan ohjelmassa meillä on kolme esitystä. Anne-Maria Pajari Helsingin yliopistosta, Heli Tapanainen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja Sierra Lombardini Helsingin yliopistosta. Ja minä olen Arja Lyytikäinen, valtion ravitsemusneuvottelukunnasta pääsihteeri ja toimin tämän illan puheenjohtajana. Muutama sanan tämmöinen tekninen ohje. Osallistukaa keskusteluun, olkaa aktiivisia, niin saatte myöskin suurimman hyödyn tästä illasta. Eli olemme aktiivisia itsekin ja vastaamme niihin mielellään. Lähetä kysymyksesi ja kommenttisi asiantuntijoille tämän Presemon kautta, eli presemo.helsinki.fi ja kenoviiva papu ja pallon parhaaksi. Ja voitte myöskin olla aktiivisia somessa, eli Twitterin aihetunnisteella papu ja pallon parhaaksi. Jos siellä on teknisiä ongelmia, jos äänet eivät kuulu, niin ensimmäisenä kannattaa katsoa, onko selain mykistettynä. Vieritä selaimen sivupalkkia alaspäin ja äänen säätimet ovat ruudun vasemmassa alareunassa, eli näkyy tuossa punaisella nuolella. Ovatko kaiuttimet päällä ja onko äänenvoimakkuus riittävä? Ja jos näiden tsekkausten jälkeen vielä on pulmaa, niin meillä on myöskin tekninen tuki täällä auttamassa. Eli WhatsApp-viestillä puhelinnumeroon 050-512-1861, niin saatte vielä sitten avustusta, jos jotain pulmaa siellä esiintyy. Tervetuloa mukaan. Itse haluan esitellä muutamia asioita koskien valtion ravitsemusneuvottelukunnan väestösuosituksia. Niissä jo vuonna 2014 otettiin hyvin selkeästi kantaa terveyttä ja kestävyyttä edistävään ruokavalioon. Uskon, että suurelle osalle teistä on hyvin tuttu liikennevalotaulukko, joka silloin julkaistiin. Ensin pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa ja sen jälkeen sitten heti myöskin suomalaisissa ravitsemussuosituksissa suomennettuna. Siinä sanotaan lisää kasvisten käyttöä, erityisesti juureksia, lisää palkokasveja, herneitä, papuja, linssejä. Sen lisäksi myöskin neuvottiin lisäämään marjoja ja hedelmiä, kalaa ja meren eläviä sekä pähkinöitä ja siemeniä. Eli selkeästi ohjattiin kasvipainotteiseen ruokavalioon. Ja proteiinilähteenä suosimaan kasviproteiinilähteitä, toki myös vaaleita lihaa ja ennen kaikkea vähentämään lihavalmisteita ja punaista lihaa. Eli tämä on tietysti luotsannut nytten ruokavaliosuosituksia sitten tämän 8 vuoden ajan. Ja niin kuin tiedätte, tällä hetkellä pohjoismaisessa asiantuntijatyöryhmässä työstetään seuraavia pohjoismaisia suosituksia ja todennäköisesti kestävyyteen otetaan vielä vahvemmin kantaa kuin tuolla 2014. Mutta tavallaan ollaan oltu jopa edelläkävijöitä, että ravitsemussuosituksessa jo 2014 oli selvästi tämä kasvipainotteisuus ja kasviproteiinin lähteiden suosiminen ja käytön lisääminen. Silloin myöskin suositukseen tuli ensimmäisen kerran kestävät ruokavalinnat lautasella luku. Ja siinä esitettiin muutosta enemmän palkokasveja ja perusteltiin sitä ravitsemuksellisilla ja terveysvaikutuksilla. Erityisesti enemmän kasviproteiinia, eli proteiinin laadun muutosta, ehkä monipuolistamista siinä mielessä, enemmän ravintokuitua, enemmän vesiliukoisia vitamiineja ja monia kivennäisaineita. Ja sitten listattiin myöskin niitä myönteisiä ympäristövaikutuksia, joita tästä muutoksesta sitten ruoankäytön kokonaisuudessa voisi muodostua.
Silloin esitettiin palkokasvit sitovat typpeä, joten ovat viljelykierrossa arvokkaita kasveja. Kotimaisia tuotteita käytettäessä vältetään ulkomailta tuotettujen raaka-aineiden ympäristövaikutuksiin liittyvä epävarmuus. Ja itse asiassa tuokin tällä hetkellä voidaan ajatella, että me puhumme nyt huoltovarmuudesta ja siinäkin näkökulmassa palkokasvien käytön lisäämisestä ja proteiinilähteiden monipuolistamisesta. Eli hyvin viisaasti jo 8 vuotta sitten linjattuja asioita. Jos käytetään lähellä tuotettuja palkokasvituotteita, parannetaan mahdollisuuksia viljelyn, tuotevalikoiman ja paikallisten elinkeinojen monipuolistamiseen. Ja näin ollen sitten konkreettisesti palkokasvit esiintyvät entistä vahvemmin myöskin ruokakolmiossa. Pavut, herneet, linssit saivat tämmöisen oman vahvan paikkansa siellä ruokavalion perustassa, eli kasvisryhmässä, ja moninaisina lajiesimerkkeinä. Tämä oli aika uuttakin silloin aikaisempiin suosituksiin verrattuna, jossa lähinnä esiintyi vain herne. Ja toki tietysti nuo vihreät viivat tuossa kertoo siitä, että myöskin nähtiin entistä vahvemmin palkokasvit proteiinin lähteenä. Niitä voi käyttää ruokavaliossa proteiinilähteenä joko pelkästään tai eläinperäisen proteiinin lisäksi. Ja asetettiin jopa tämmöinen selkeästi käyttötavoite, noin desilitra per ateria on sopiva määrä. Toki aika, voisiko sanoa, vielä hellästi ja kevyesti ohjaavasti, mutta tavallaan annettiin se esimerkki siitä, että minkä verran sitten lihaa korvaavana aterialla sitä voisi käyttää tai tarve perustaisesti proteiinin tarpeeseen nähden. Ja nämä linjaukset, mitä nyt tässä lyhyesti palkokasveista otin, niin nämähän on kirjattu sen jälkeen kaikkiin väestösuosituksiin, mitä on tehty nyt tämän 8 vuoden aikana. Eli lapsiperheiden suositukseen, varhaiskasvatuksen suositukseen, kouluruokailusuositukseen, 2 opiskelijoiden ruokailusuositukseen, myös ikääntyneiden suositukseen ja tulee kirjatuksi myöskin uuteen ravitsemushoitosuositukseen. Eli varsin vahvasti ollaan viety tätä asiaa eteenpäin ja on viety se ruokalistatasolle, reseptiikatasolle ja ennen kaikkea myöskin pohdittu sitä, että minkälaisia valmisteita tarvitaan, että se käytännössä voi toteutua. Ja tänä iltana kuulemme nyt oikeastaan sitten aika paljon siitä, että mitä se vaikuttaa ruokavaliotasolla ja minkälaisia skenaarioita voidaan niin kuin rakentaa ruoankäyttötietojen perusteella ja arvioida tätä muutosta ja muutosten vaikuttavuutta, jota tietenkin ehdottomasti tarvitaan myöskin tuleviin uusiin suosituksiin. Ja näin mennään sitten illan ohjelmaan, papuja pöytään, lihan sijaan, mitä tapahtuu työikäisten miesten ruokavalion laadulle 6 viikon intervention aikana. Ja Anne-Maria Pajari, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa minunkin puolestani ja mulla on sattumalta myös kunnia toimia tämän hankkeen vetäjänä ja tänä iltana ilo kertoa teille tuloksista tästä ikään kuin mun oman alueen työpaketista, eli ravitsemusta käsittelevästä työpaketista. Kiitos Arja tosi paljon, tosi hyvästä johdannosta ja olet määritellyt jo meille, mitä ne palkokasvit on, niin minun ei tarvitse toistaa sitä. Tosiaan taustaa vähän tälle meidän tutkimukselle. Vaikka meillä nyt on ollut näitä palkokasveja jo siellä suosituksissa useamman vuoden ajan, niin se ei ehkä ihan vielä toteudu suomalaisten ruoan käytössä. Nimittäin Finravinto 2017 perusteella edelleen 2/3 miehistä käyttää ylisuositusten punaista ja prosessoitua lihaa ja naisistakin 1/3. Ja sitten meillä on tämä kasvikset, hedelmät ja marjat, johon sitten palkokasvitkin kuuluu, niin suositus on se 500 grammaa päivässä. Ja siitä reilusti 2/3 jää alle sen. Eli meillä on nyt vielä vähän tsemppaamista tässä suositusten toteuttamisessa. Ja palkokasvithan, niin kuin tuossa jo Arjakin toi esiin, myöskin liittyy kestävyyteen, ruokavalion ja ruokajärjestelmän kestävyyteen.
Ja ruokavaliosta sen verran, että tämä ruokavalio, mitä me noin keskimäärin tällä hetkellä toteutamme, ja sitten nämä meidän muut elämäntavat liittyen liikuntaan ja uneen ja niin edelleen, niin selkeästi altistavat sydän- ja verisuonitaudeille ja tyypin 2 diabetekselle ja erilaisille syöville, erityisesti paksusuolen syövälle. Tällä hetkellä meidän ruokavalio on aika eläinproteiinipainotteinen, eli 70% ruokavalion proteiineista tulee eläinkunnan tuotteista. Ja sitten me tiedetään kestävyyspuolelta, että eläintuotanto on merkittävä kasvihuonekaasujen lähde esimerkiksi, liittyy myöskin maankäyttöön, typen ja fosforin ja muiden ravinteiden kiertoon ja niin edelleen. Joten niin kuin meillä olisi tämmöinen kaksoisongelma tai kaksoismahdollisuus vaikuttaa, eli kun siirrytään tästä nykyisestä ruokavaliosta kohden kasvispainotteisempaa ruokavalioa, niin me voidaan todennäköisesti edistää sekä terveyttä että kestävämpää ruokajärjestelmää. No, kestävyydestä on ollut aika paljon puhetta viime vuosina, ja yksi tällainen kansainvälinen ehdotus kestäväksi ruokavalioksi on niin sanottu planetaarinen ruokavalio, joka julkaistiin 2019. Ja siinä on annettu rajoja esimerkiksi punaisen lihan kulutukselle, että sen ei saisi olla yli 200 grammaa per viikko. Ja toisaalta siellä on suosittu palkokasveja ja annettu sille tämmöinen yläraja, kun että jopa 700 grammaa per viikko voitaisiin kuluttaa palkokasveja. Tällä hetkellä me suomalaiset kulutetaan noin ruokalusikallinen päivässä, niin me ollaan siis aika kaukana tästä. No, me hankkeessa päätettiin tutkia, että mitä tapahtuu, jos me lähdetään, ei suinkaan lähdetä katsomaan, mitä tapahtuu, jos siirrytään vegaaniruokavalioon, vaan ajatuksena, että mitä me voitaisiin tehdä tavallisen suomalaisen ruokavaliossa, sellainen muutos, joka voisi olla niin kuin tehtävissä, eikä ole liian kaukana, mutta kuitenkin olisi muutos kohden terveellisempää ja kestävämpää ruokavalioa. Ja me tehtiin tämmöinen papumiestutkimus, joka on 6 viikon interventiotutkimus, johon me rekrytoitiin työikäisiä terveitä miehiä. Ja me saatiin noin 100 miestä, eli 51 per ryhmä. Ja tämä tutkimus tehtiin niin sanotusti rinnakkaisasetelmassa. Ja tässä on ideana, että 25% proteiinista tulee normi suomalaisen miehen ruokavaliossa, eli tulee punaisesta ja prosessoidusta lihasta, joka on toi 760 grammaa per viikko. Ja kontrolliryhmälle jaettiin tämän verran punaista ja prosessoitua lihaa. Ja sitten meillä oli niin sanottu papuryhmä, jossa me pudotettiin punaisen ja prosessoidun lihan saanti tuohon planetaarisen ruokavalion ylärajaan, eli 200 grammaa punaista ja prosessoitua lihaa, joka vastaa noin 5% proteiinista. Ja se loppu 20% proteiinista sitten täytettiin erilaisilla palkokasvipohjaisilla tuotteilla, lähinnä hernettä ja härkäpapua sisältävillä tuotteilla. Ja mitään muuta me ei niin kuin tehty tai mitenkään muuten ei muutettu miesten ruokavalioa. Me jaettiin nämä tuotteet näille tutkittaville ja muutoin he sai sitten syödä niin kuin he halusivat. Ja me kuitenkin seurattiin, että mitä he söi, eli ennen tutkimuksen alkua ja sitten tutkimuksen loppupuolella nämä tutkittavat täytti ruokapäiväkirjoja useammalta päivältä ja antoivat verivirtsa- ja ulosten näytteet, joista me on sitten katsottu erilaisia ravitsemustilaa ja terveyden mittareita. No, tässä näette näitä tuotteita, mitä näille tutkittaville jaettiin, eli liharyhmälle jaettiin kerran viikossa tällainen satsi erilaisia lihaa ja sitten lihajalosteita, eli tuolla on koko lihaa, on possua ja nautaa, siellä on makkaraa, siellä on vähän maksamakkaraakin, se muuten jako vähän mielipiteitä, mutta otimme senkin suoraan tuolta Finravinosta, että paljonko suomalaiset käyttää maksamakkaraa, ja tuohon laitettiin. Sitten tämä papuryhmä sai myöskin tuon 200 grammaa noita punaista ja prosessoitua lihaa, mutta sitten aika reippaasti sitten erilaisia herne- ja härkäpaputuotteita. Sitten nämä oli sitten tarkoitus, että viikon aikana syötiin. No, me tehtiin tämä tutkimus korona-aikana ja me jopa mentiin sellaisiin äärimmäisyyksiin, että vietiin tutkittaville näitä ruokia kotiin, että vältettiin
vältettiin tällaista kasvokkain tapaamista. Ja tässä nyt näette, että tutkittavat oli keskimäärin vähän vajaa 40-vuotiaita, paino, BMI ja vyötärön ympärys oli samanlainen tai samansorttinen molemmissa ryhmissä, eli nämä ryhmät ei näiden asioiden suhteen eronneet lähtötilanteessa. Ja katsotaan sitten, mitä tapahtui ravintoaineiden saannille ja terveysindikaattoreille. Ensinnäkin, minkäänlaista eroa energiaravintoaineiden saannissa ei tapahtunut, eli molemmat ryhmät sai suurin piirtein saman verran proteiinia, hiilihydraatteja ja rasvaa energiaprosentteina. Ja tämähän oli tietysti meidän tarkoituskin, että tämän suhteen olemme tosi tyytyväisiä. No, kun me lähdetään katsomaan, että niin kuin vähän tarkemmin, että esimerkiksi että mitä tapahtui rasvojen saannille, ja siellähän me nähdään selkeästi eroja, eli tämä papuryhmä niin sai vähemmän tyydyttynyttä rasvaa, enemmän kertaa ja ennen kaikkea monityydyttymättömiä rasvahappoja. Ja tuossa näette, että tuo vihreä alue tarkoittaa niin kuin sitä suosituksen aluetta, eli tyydyttyneitä rasvahappoja esimerkiksi pitäisi saada alle 10 energiaprosenttia. Ja kyllähän sen näkee, että tämä muutos sitten niin kuin hilaa sitä tyydyttyneiden rasvahappojen saantia lähemmäs 10 energiaprosenttia, ja osa menee selkeästi sen allekin. No, ei ehkä ole sitten ihme, että me nähtiin veren kolesterolipitoisuuksissa suotuisia muutoksia, eli kokonaiskolesteroli ja LDL-kolesteroli olivat selkeästi pienempiä tuossa papuryhmässä kuin tuossa liharyhmässä. HDL-kolesterolissa ei paljon tapahtunut, ja tämähän on sillä lailla positiivista, että kyllähän LDL-kolesteroli erityisesti on selkeä sydäntautien riskitekijä, joten voimme ehkä ajatella, että jos tällaista ruokavalioa seurattaisiin pitempään, niin olisi pienempi riski sairastua sydän- ja verisuonitauteihin. Täällä papuryhmällä oli myöskin suurempi kuidun saanti kuin tuolla liharyhmällä, eli palkokasvithan on oikein hyvä kuidun lähde, ja kun niitä sinne ruokavalioon tuodaan, niin ei ole ihme, että kuidun saanti lisääntyy, ja tuossa on aika selkeä niin kuin lisäys, ja näette, että tuolla liharyhmällä tuo musta viiva tarkoittaa 25 grammaa per päivä, mikä on se vähimmäissuositus, niin suurin osa papuryhmästä sitten menee yli tuon suosituksen, vähimmäissuosituksen. Ja tämä on erityisen hyvä tulos suoliston terveyden kannalta. Me nimittäin mitattiin sieltä tuollaisia N-nitrosoyhdisteitä, ja ajatus on, että ne on tämmöinen riskitekijä paksusuolisyövälle, ja me sitten nähtiin, että nämä N-nitrosoyhdisteiden pitoisuus pienenee on pienempi selkeästi tuossa papuryhmässä kuin liharyhmässä. Ja tämä nyt voisi sitten indikoida sitä, että papuryhmällä on pienempi riski sairastua paksusuolisyöpään. No, sitten me oltiin kiinnostuneita tällaisista, ehkä jos me nyt siirrytään sitten sinne kasvipainotteisempaan syömiseen, niin siellä voi olla tietysti niin kuin ehkä vähän riskiäkin joidenkin ravintoaineiden saannin suhteen, niin me sitten katsottiin raudan ja B12-vitamiinin saantia ja sitten statusta verenkierrosta. Ja tuossa, jos katsotte tuota vasemmanpuolimmaista kuvaa ylärivissä, niin itse asiassa käy niin, että palkokasvi- tai papuryhmässä nämä miehet saavatkin enemmän rautaa, niin kuin totaalirautaa kuin liharyhmässä. Toki se ei ole välttämättä yhtä hyvin hyväksi käytettävissä kuin lihan hemirauta, mutta että palkokasvit noin muutoin on ihan hyvä raudanlähde. Rautastatuksessa ei kuitenkaan tapahtunut mitään muutoksia, eli me katsottiin hemoglobiinia ja plasman ferritiiniä, ja ne oli ihan samanlaiset molemmissa ryhmissä. No, sitten jos me katsotaan B12-vitamiinin saantia, niin toki se pieneni papuryhmässä, mutta oikeastaan tuolla veren pitoisuuksissa ei paljoa tapahtunut. Vähän pienempi oli papuryhmässä, mutta kaiken kaikkiaan pysytään tuolla viivan yläpuolella, eli ihan turvallisella alueella. No sitten palkokasvit tiedetään aiheuttaa monille vatsavaivoja, ja nyt jos satut olemaan sellainen henkilö, joka kerta kaikkiaan saat hirveitä vatsavaivoja palkokasveista, niin ei sun hyvä ihminen tarvitse niitä syödä. Et syö sitten jotain muuta kasvipitoista. Toki
on keinoja, joilla voisit vähän koettaa totuttautua niihin palkokasveihin, mutta joilla kyllä sekään ei meinaa auttaa. Mutta me kyseltiin meidän tutkittavilta, että oliko heillä minkälaisia oireita, oliko heillä vatsakipua tai kouristeluja, turvotusta, ilmavaivoja, ihmeellisiä ääniä, pahoinvointia ja niin edelleen. Ja oliko sitten kyse siitä, että miehet eivät halunneet tunnustaa, vai oliko niin, että ei heillä todellakaan ollut sitten niin kuin eroa noissa oireissa, mutta tosiaan niin kuin se, mitä me on nyt katsottu näitä oireita, niin näyttäisi, ettei nämä ryhmät eronneet toisistaan. Tämä ei toki tietysti tarkoita sitä, etteikö jotkut voisi saada palkokasveista ikäviä vatsaoireita, ja sitä täytyy sitten miettiä, että voiko niille tehdä jotain, tai sitten, että onko pakko jättää palkokasvit syömättä. No, yhteenvetona meillä oli tässä aika maltillinen ruokavaliomuutos, eli me vaan vähennettiin sitä punaisen ja prosessoidun lihan määrää, eikä siitäkään ei tarvinnut kokonaan kieltäytyä. Ja voidaan sanoa, että tässä oli paljon positiivisia muutoksia, eli ruokavalion rasvan laatu parani, tyydyttyneiden rasvahappojen saanti väheni ja moni tyydyttämättömien lisääntyi. Veren kolesterolipitoisuudessa näkyi positiivisia muutoksia, kuidun saanti lisääntyi ja nousi selvästi tuon yli tuon vähimmäissuosituksen, eli 25 grammaa per päivä. Ja sitä mukaan ehkä myöskin tämä ulosteen N-nitrosoyhdisteiden pitoisuus väheni ja paksusuolisyövän riski ehkä pieneni. Ja raudan ja B12-vitamiinin saannissa ei tapahtunut mitään huolestuttavia muutoksia. Eli kaiken kaikkiaan me nähtiin tässä vaan oikeastaan positiivisia asioita, ja siinä mielessä nähtäisi, että tämän kokoinen muutos olisi ihan niin kuin hyvä ja saavutettavissa oleva hyvinkin monelle suomalaiselle miehelle ja miksei naisellekin. No, kiitoksia erityisesti meidän uskollisille papumiehille, jotka noudatti meidän ohjeita ja antoivat kaikki näytteet, mitä pyydettiin. Ja tässä on nyt muutamia kommentteja, että minkä takia he ovat lähteneet mukaan tutkimukseen. Siellä on terveydestä kiinnostumista omista analyysituloksista. Ja sitten myöskin tällaista tutkimusmyönteisyyttä, eli halutaan tukea tutkimusta. Ja kyllä se ilmainen ruokakin oli kivaa. Ja myöskin siellä on ollut sitten vähän lähipiirin positiivista painostusta, eli on kehotettu kokeilemaan ja osallistumaan. Meillä on sidosryhmiä, ja tässä on nyt nämä elintarvikeyritykset, jotka ystävällisesti lahjoitti meille näitä tuotteita, eli siellä on joka alan yrityksiä. Ja tutkimusta oli toteuttamassa paljon ihmisiä, tässä on heidän nimet, mutta ennen kaikkea haluan kiittää teitä että olette seuranneet esitystä, ja jos teillä on kysymyksiä, niin olkaa hyvä, laittakaa niitä sinne Presemoon. Kiitos. Kiitos, Anne-Maria. Aivan huippu upea tutkimus ja ennen kaikkea äärettömän ajankohtainen tämän asian kannalta. Ja se, että tämmöistä niin kuin tutkimustietoa siitä, että ihan oikeasti miten se tapahtuu käytännössä, ja nyt varmasti sit suomalaiset miehet tässä tutkimuskohteena oli varsin mielenkiintoinen. Tietysti siitä nousee nyt niin kuin monenlaisia ajatuksia mieleen, ja upea oli musta tuossa tuo konkretia, mitä näytitte, että mitä tuotteita he sitten siinä tutkimushankkeessa saivat, eli mitä sai tämä tavallista suomalaista ruokavaliota syövä miesryhmä, ja mitä sitten nämä, jotka syövät vähän enemmän palkokasveja. Haluaisitko kertoa jotakin siitä? Mä ajattelin, että se ruokapäiväkirjat varmaan kertoisi vähän enemmän myös siitä, että mitä se ihan konkreettisesti sitten oli, ja varsinkin siinä papuryhmässä, että miten sitten konkreettisesti käytti niitä papuja. No, nyt mun täytyy sanoa, että mulla ei ole ehkä, en ole niitä henkilökohtaisesti käynyt läpi, niin näitä, että meillähän oli kyllä näitä niin sanotusti puolivalmisteita siellä mukana, ja se selkeästi niin kuin on varmaan yksi syy, että on helppo käyttää, eli se, että ei tarvitse lähteä
papujen tai herneiden liottamisesta liikkeelle, mm-hmm. vaan että et ne on niin kuin sillä lailla aika helppo valmistaa ruuaksi, mitä me jaettiin. Ja sitten me toki jaettiin myöskin niin kuin reseptejä. Ja tuota, kyllä niitä oli niitä reseptejä minun käsittääkseni noudatettu myös, että et me koetettiin tehdä niin kuin mahdollisimman helpoksi se ruokavalion noudattaminen. Joo. Tuossa mietin, että nämä oli nuoria miehiä ja silläkin tavalla tietysti hyvin mielenkiintoinen ryhmä kaiken kaikkiaan. Vai oliko siinä ikähaarukka sitten mikä? Oli siinä ikähaarukka. Siinä oli kyllä itse asiassa ihan nuorista eläkeläisiin. Että toi oli keski-ikä, toi vähän alle 40. Just joo. Tosiaan kyllä siinä oli ihan kaikenikäisiä miehiä. Aivan. No se eläinproteiinin määrä oli siinä papuryhmässä sitten vain 30 grammaa vuorokaudessa, eikö niin? Ja sitten papuja lisättiin siihen, mutta tässä oli tuossa osoitettiin, että 20% oli sitten vain se papujen osuus siitä koko proteiinimäärästä, oliko niin? Lähdettiin sillä tavalla, että me korvataan sitä. Eli että sieltä punaisesta ja prosessoidusta lihasta tuli se 25% proteiinia. Mm-hmm. Ja siitä, kun me vähennettiin se siihen 200 grammaan, niin siitä jäi, niin kuin, siitä tuli niin kuin se 5%. Niin sitten me laskettiin, että palkokasvituotteiden määrä, mitä me annetaan, niin se korvaa sen 20%. Eli että me päästään samaan määrään, päästään siihen 25% proteiinia. Kyllä, kyllä. Mutta hehän saisit muista lähteistä myös proteiinia. Aivan. Me ei pyydetty tekemään mitään maitotuotteille eikä viljoille eikä että niin poispäin. Mutta että me toki voidaan katsoa sitten tarkemmin tässä tutkimuksen kuluessa, että miten ne proteiinilähteet jakaantuivat, mutta että kokonaissaanti oli molemmilla ryhmillä samaa luokkaa. Entäs oliko sitten energiamäärä ruokavaliosta samaa ja muuttuiko se sinne tutkimuksen aikana? No se energiamäärä vähän, se itse asiassa ne ei ihan, itse asiassa se palkokasviryhmä kulutti se jo heti tutkimuksen alussa vähän enemmän energiaa kuin se liharyhmä ja myöskin samaan sit tutkimuksen lopussa. Eli, mut sitten kun me katsotaan noin ravintoaineiden saannit energiaprosentteina, niin siellä se koostumus, energia niin kuin lähteiden koostumus pysyy kuitenkin samana. Tietysti tässä ilahduttaa erityisesti se, että tuloksethan on tavattoman hyviä ja lupaavia, ja vaikka kuitenkin se muutos siellä on aika pieni lopun kaiken, jos katsoo niin. Mitä he sitten söivät. Mutta sitten olemme saaneet myöskin yleisökysymyksen. Eli jaetussa elintarvikkeessa näkyy olevan valmiita kasvispihvejä. Lisääntyykö papuryhmän suolansaanti verrattuna liharyhmään? Tämä suolakysymys on tosi mielenkiintoinen. Itse asiassa papuryhmässä oli vähän pienempi suolansaanti kuin liharyhmässä. Molemmille nimittäin jaettiin esimerkiksi valmispyöryköitä. Ja tiedetään, että oli se nyt sitten lihasta tai pavusta se valmispyörykkä, niin niistä tuppaa olemaan vähän runsaasti sitä suolaa. Että siinä suhteessa niin kun ryhmät ei eronneet. Tavallaan jäätiin samantyylisiä elintarvikkeita. Joo, ja siellä oli vielä yksi yleisökysymys, eikö niin? Katsotaanpa se, ennen kuin seuraavaan siirrytään. Oliko papumiesintervention osallistuneiden miesten ruokavalio muutoin samankaltainen kuin suomalaisten miesten yleensä, esimerkiksi maito- ja viljavalmisteet? Minun mielestä aika lailla oli, mutta me ei olla ehditty ihan hirveän tarkkaan katsoa näitä, niin kuin näitä muita lähteitä. Eli meillä on vielä osin analyysit kesken. No niin, kiitoksia. Ja nyt me mennään varmaan sitten seuraavaan esitykseen. Ja siellä on valmiina Heli Tapanainen. Punaisen lihan osittainen korvaaminen palkokasveilla, ravitsemuksellisesti hyödyt ja haasteet aikuisväestössä. Ole hyvä, Heli. Kiitoksia paljon ja hyvää iltaa sinne ruutujen äärelle. Nyt tähän kärkeen sanon heti, että pidän tätä esitystä, mutta kiitos esityksestä kuuluu Niina Kaartiselle, jonka olisi niin kuin pitänyt alun perin tämä
esitys pitää, mutta hän nyt viime hetkellä sitten estyi tulemasta tänne. Ja tuli nyt muutaman tunnin varoajalla tähän paikkaamaan ja toivottavasti yritän tässä tehdä parhaani, että saan tästä kaikki olennaiset asiat sitten kerrotuksi teille. No niin, aloitetaan. Eli äsken kuultiin interventiotutkimuksesta ja tässä esityksessä puhutaan sitten väestötutkimuksen näkökulmaa ja miksi tarvitsemme tutkimusta väestötasolla. No, ravitsemusseuranta tukee ravitsemusturvan toteutumista väestössä. Eli meidän väestötutkimusaineistojen avulla voidaan tehdä arviointia ja seurantaa väestön ja väestöryhmien ravitsemustilanteesta ja siinä tapahtuvista muutoksista. Lisäksi voimme tunnistaa ravitsemuksellisia riskiryhmiä. Esimerkiksi ikääntyneet tai raskaana olevat voivat kuulua tämmöisiin riskiryhmiin. Lisäksi meidän aineistoja tarvitaan elintarvike- ja ravitsemuspoliittisten toimenpiteiden suunnittelussa ja kohdentamisessa. Ja elintarvikkeisiin liittyvässä ravitsemuksellisessa ja toksikologisessa riskinarvioinnissa käytetään myöskin hyvin paljon meidän aineistoja. Ja tätä arviointia tehdään sen vuoksi, että meillä kaupassa olisi myytävänä turvallisia elintarvikkeita. Ja tämän illan teemaan tärkeimpänä kuuluu tämä tutkimus. Koulutustottumusten ja elintarvikevalintojen merkitys kestävässä kehityksessä, ja tätä erityisesti Leg4Lifeissa tutkitaan. No niin, aloitetaan ruoankulutuksen trendeistä Suomessa, eli tässä nähdään trendiä vuodelta 1997 vuoteen 2017 asti. Nämä on Finravintotutkimuksen tuloksia. Ja sieltä voidaan ensimmäisenä kiinnittää huomiota tuohon ylimpään vihreään viivaan, jossa näkyy kasvisten, hedelmien ja marjojen kulutustrendi. Ja siellä nähdään ihan mukavaa nousua sekä miehillä että naisilla. Ja sitten toisaalta siellä ihan alimpana harmaana viivana on palkokasvien, pähkinöiden ja siemenien kulutus. Se on aika pientä vielä, mutta sielläkin nähdään nousua. Sen sijaan sitten esimerkiksi viljoissa siellä on laskua vehnässä ja rukiissa, mutta muissa ruokaryhmissä niin kulutus on ollut tasaisempaa näiden vuosien aikana. No sitten vähän suomalaisen ruokavalion haasteista. Tässä tuli ehkä jo vähän edellisessä esityksessä samoja asioita vähän erilaisten kuvien avulla, mutta ehkä pieni toisto ei haittaa. Eli harva suomalaisista syö riittävästi kasviksia, hedelmiä ja marjoja. Eli suositushan on se vähintään 500 grammaa vuorokaudessa. Ja tähän suositukseen pääsee ainoastaan 14% miehistä ja 22% naisista. Ja toisaalta sitten valtaosa miehistä syö liikaa punaista ja prosessoitua lihaa. Siellähän suositus on korkeintaan 500 grammaa viikkoa kohden. Ja noin 80% miehistä ylittää tämän ja myöskin neljäsosa naisista. Eli aika lailla mennään yli sen suosituksen. Keskimääräisesti miehet syövät vajaa 800 grammaa ja naiset vajaa 500 grammaa. Näenköhän nyt oikein tuosta kuvasta. Sitten vielä lisää haasteista, eli energiaravintoaineiden kohdalla niin 95% suomalaisista saa liikaa tyydyttyneitä rasvahappoja. Ja sitten toisaalta noin 70% väestöstä saa liian vähän kuitua. Eli täälläkin on parantamisen varaa. Sitten jos mietitään erilaisia vitamiineja, niin siellä vähintään neljäsosa väestöstä saa ruoasta liian vähän folaattia ja tiamiinia. Ja nämäkin on itse asiassa semmoisia ravintoaineita, että palkokasvien kulutusta lisäämällä, niin tämäkin asia voisi kohentua. No sitten tiedetään, että ruoankulutus kytkeytyy erottamattomasti sekä terveyteen että ympäristön kestävyyteen. Eli vuonna 2019 Eat Lancet-komissio lanseerasi planetaarisen ruokavalion, jonka tehtävänä on turvata kestävä ruoantuotanto ja riittävä ravitsemus kaikkialla maailmassa.
Ja planetaarisen ruokavalion päälinjaukset ovat samat kuin suomalaisissa ja pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa. Eli terveellisessä ja kestävässä, eli tässä planetaarisessa ruokavaliossa on sopivasti energiaa, monipuolisesti kasvikunnan tuotteita, vähän eläinperäisiä elintarvikkeita, sitten proteiini tulisi pääosin kasvilähteistä, eli esimerkiksi palkokasveista, pähkinöistä ja siemenistä. Ja rasvan tulisi olla pääosin pehmeää, eli tyydyttymättömiä rasvahappoja. Sitten täysjyvätuotteita suositaan puhdistetun viljan sijaan, ja lisätyn sokerin saanti olisi maltillista. Ja Suomessakin tarvitaan muutosta proteiinin lähteissä, ja tämä ilmenee selvästi, kun verrataan suomalaisten ruokavaliota tähän Eat Lancet-suositukseen. Eli Finravinto 2017 tutkimuksen mukaan tällä hetkellä naiset syövät noin 60 grammaa punaista ja prosessoitua lihaa päivässä ja miehet tuplasti sen verran. Kun sitten Eat Lancet-suosituksen mukaan täytyisi syödä noin 14 grammaa päivässä, maksimi on noin 30 grammaa tässä suosituksessa. Sitten jos katsotaan palkokasvien puolta, niin tällä hetkellä syödään noin 13 grammaa päivässä ja suosituksen mukaan saisi syödä jopa 75 grammaa päivässä. Eli voitaisiin helposti sitten moninkertaistaa tämä kulutus, jotta päästäisiin tuohon suositukseen. No niin, sitten päästään meidän tutkimusasetelmaan. Eli meidän tutkimuskysymyksemme on, miten ravintoaineiden saanti väestötasolla muuttuisi, kun osa suomalaisten punaisen ja prosessoidun lihan käytöstä korvataan palkokasveilla. Mitä tästä voisi olla hyötyä ja onko siitä jotakin haittaa? Eli väestötasolla tehdään tutkimusta ja meidän hypoteesina on, että osittainen korvaaminen johtaa parantuneeseen ravintoaineiden saantiin. Ja tässä on tutkittu näitä kriittisiä suomalaisessa ruokavaliossa kriittisiä ravintoaineita, eli esimerkiksi tyydyttynyttä rasvaa, kuitua ja folaattia. Ja lisäksi on huomioitu näitä ravintoaineita, jotka on erittäin kiinnostavia tämän siirtymän kohdalla, eli B12-vitamiini ja rauta esimerkkeinä. Ja tässä on käytetty tätä Finravinto 2017 tutkimuksen aineistoa, jossa meillä on noin 1600 aikuisen kaksi tämmöistä tarkkaa ruoankäyttöhaastattelua. Ja ikäryhmä on 18-74 vuotta. Meillä on ollut tässä kaksi eri korvausskenaariota, kohta niistä tarkemmin. Ja näissä on yksilötason aineistoa muokattu niin, että ne sisältää vähemmän punaista ja prosessoitua lihaa ja toisaalta enemmän palkokasveja. Ja kypsää lihaa korvattiin tässä kypsillä palkokasveilla ja vitamiinihävikit on myöskin huomioitu. Ja sitten tämmöisen mallinnuksen avulla on tutkittu sitä, että miten ravitsemussuositusten saavuttaneiden osuudet muuttuvat suhteessa tähän lähtötilanteeseen, eli Finravinto 2017 tilanteeseen. Tässä on nämä meidän eri korvausskenaariot, kaksi kappaletta. Eli ensimmäinen perustuu suomalaisiin ravitsemussuosituksiin, ja näissä rajana on ollut toi korkeintaan 500 grammaa viikossa, eli 70 grammaa päivässä suurin piirtein. Ja sitten taas tämä toinen skenaario perustuu tähän Eat Lancet-komission suositukseen. Siellä on otettu toi suositellun vaihteluvälin yläraja noin 30 grammaa päivässä, ja siitä tulee korkeintaan 200 grammaa viikkoa kohden. Ja mitä sitten käytännössä on tehty, niin kussakin skenaariossa raja-arvon ylittävä punaisen lihan osuus niin korvattiin samalla määrällä palkokasveja. Ja kohta tarkemmin siitä, että minkälaisella palkokasviseoksella sitä korvattiin. Mutta muiden ruokaryhmien kulutus, eli esimerkiksi maitotuotteiden, viljatuotteiden ja kanan ja kalan kulutus, niin ne on pysyneet tässä samana. Ja sitten myös niistä saatavien ravintoaineiden saanti säilyy samana. Tässä tästä palkokasviseoksesta, jolla on korvattu sitten se punaisen lihan ylimenevä osuus.
Ja tämä perustuu FinRavintotutkimuksen yleisimmin käytettyihin palkokasvituotteisiin. Ja ihan yleisimmin käytetty Suomessa on ihan herne, ja se on siellä nyt 45% osuudella. Ja sen lisäksi siellä on esimerkiksi soijarouhetta ja erilaisia papuja. Myöskin sitten härkistä ja nyhtökauraa siellä on jonkin verran. Tosin meidän tutkimuksessa silloin vuonna 2017 niiden käyttö oli vielä hyvin vähäistä. Mutta ne haluttiin ottaa tähän mukaan, koska tiedetään, että ne on sitten sen vuoden 2017 niiden käyttö on noussut. Tai voidaan arvella näin. Sitten tuloksiin. Eli mitä tapahtuu palkokasvien kulutukselle näissä eri korvausskenaarioissa? Eli tässä nähdään vasemmalla miesten tilanne. Eli siellä on ensin tummimmalla sinisellä merkitty tämä lähtötilanne, eli FinRavinto 2017 tilanne. Sitten seuraava pylväs kuvaa suomalaisten ravitsemussuositusten skenaariota. Ja sitten vaalein sininen kuvaa planetaarisen ruokavaliosuosituksen skenaariota. Ja tästä nähdään, että miehillä palkokasvien kulutus niin nousi sieltä 13 grammasta niin lähelle 100 grammaa, kun mentiin tuonne planetaarisen ruokavaliosuosituksen skenaarioon. Vastaavasti sitten punaisen ja prosessoidun lihan kulutus niin aika huomattavasti vähenee, niin kuin pitikin vähentyä. Eli tavallaan tämä kuva kertoo sitä, että meidän skenaariot toimii niin kuin niiden kuuluikin toimia. Ja naisilla nähdään ihan samanlainen trendi tässä, mutta se on huomattavasti lievempi, koska naisilla se punaisten lihan kulutus oli jo lähtötilanteessa huomattavasti matalampaa kuin miehillä, niin siellä ei tarvittu sitten niin isoa muutosta. No sitten lisää tuloksia, eli mitä meidän keskimääräisille ravintoaineiden saannille tapahtuu näissä korvausskenaarioissa. Ensin katsotaan energiaravintoaineita ja lähdetään taas tuolta vasemmalta miesten kuvasta liikkeelle. Eli siellä on ensimmäisenä proteiinin keskimääräinen saanti ja nähdään, että se siellä hiukan laskee, näyttää aika pieneltä ehkä tässä kuvassa, mutta nuoli osoittaa sitä, että tuossa planetaarisen ruokavaliosuosituksen skenaariossa tämä muutos on merkitsevä. Ja vastaavasti sitten rasvojen kohdalla ne myöskin laskevat, mutta siellä se muutos näkyy jo siinä suomalaisten ravitsemussuositusten skenaariossa miesten kohdalla. Ja sitten hiilihydraateissa tapahtuu toisinpäin, eli ne nousevat. Ja niin muutos näkyy miehillä jo siinä suomalaisten ravitsemussuositusten skenaariossa. Ja naisilla voidaan nähdä samantyyppistä muutosta samaan suuntaan, mutta sitten nämä muutokset proteiinissa ei ole ollenkaan näy tilastollisesti merkitsevää muutosta, mutta sitten näissä muissa se muutos on tilastollisesti merkitsevä tuossa planetaarisen ruokavaliosuosituksen skenaariossa. Sitten on katsottu erilaisia vitamiinia ja kivennäisaineita, ja nämä on nyt kaikki energiaan suhteutettuja arvoja. Ja naisilla ei tässä suomalaisten ravitsemussuositusten skenaariossa tapahdu mitään muutosta, jos katsotaan vain tilastollisesti merkitseviä muutoksia. Ja katsotaan miehillä siellä sen sijaan jonkin verran on muutoksia, mutta käydään läpi noi planetaarisen ruokavaliosuositusten skenaarion muutokset. Eli siellä naisilla ja miehillä mennään samaan suuntaan. Eli siellä niasiini laskee ja folaatti nousee sekä miehillä että naisilla. B12-vitamiini sen sijaan laskee, mutta se ei ollut naisilla merkitsevä. Sitten siellä on kaalium ja magnesium. Ja sitten myöskin rauta, jotka nousevat kaikki molemmilla sukupuolilla. Ja sinkki ja seleeni laskevat sitten vastaavasti. Eli tämmöisiä muutoksia näissä näkyy. No sitten nämä oli keskimääräisiä muutoksia, mutta jotta saadaan semmoinen kokonaiskuva, niin on tärkeää katsoa myöskin
näitä muutoksia suositusten saavuttavien osuuksissa. Ja sitä varten meidän täytyy tarkastella tätä saantijakaumaa. Eli vähän nyt erinäköisiä käppyröitä, ei olekaan enää pylväskuvia. Tässä katsotaan nyt miehiä ja kuidun saantijakaumaa. Eli siellä se tummin viiva tarkoittaa sitä lähtötilannetta, eli Finravinto 2017 tilannetta. Ja sitten siniset käppyrät kuvaavat näitä skenaarioita. Ja kuidussa suositus on 3 grammaa megajoulea kohti. Ja ihan lähtötilanteessa niin suosituksen saavuttaa noin 30% miehistä. Sitten kun ajatellaan sitä suomalaisten ruokavaliosuositusten skenaariota, niin osuus nousee 40%. Ja vastaavasti sitten planetaarisen ruokavaliosuosituksen skenaariossa niin osuus onkin 50%. Eli aika kivasti nousee tämä suositusten saavuttaneiden osuus. Samanlaista tulosta nähdään myöskin folaatin kohdalla. Tämä on myöskin miesten tulos. Ja täällä ensin tämän keskimääräisen tarpeen saavuttaa noin 60% miehistä lähtötilanteessa. Mutta sitten skenaarioissa se nousee ensin 85% ja sitten 90%. Eli myönteinen tulos tässäkin. Ja näiden kuidun ja folaatin kohdalla, niin tässä näytettiin vain miesten tulokset, mutta naisilla näkyy ihan samantyyppiset tulokset. No sitten tyydyttynyt rasva, joka oli tosiaan ongelmana toiseen suuntaan, eli sitä saadaan yleensä liikaa. Ja siinähän suositus on 10% maksimissaan. Ja katsotaan silloin pystyviivan vasempaa puolta. Ja siellä lähtötilanteessa on miehistä noin 3% ainoastaan. Sitten skenaariossa, suomalaisten suositusten skenaariossa se on 6% ja planetaarisen ruokavalion skenaariossa noin 10%. Eli sielläkin myönteistä kehitystä. Sitten vähän pohdintaa. Eli punaisen ja prosessoidun lihan osittainen korvaaminen palkokasveilla johtaa monelta osin ravintoaineiden saannin kohentumiseen. Ja vähintäänkin siis suunta on oikea, vaikka ne nyt ei sitten olisi tulleet tässä analyysissä tilastollisesti merkitseväksi. Ja onneksi sitten ei juurikaan huomattu ravintoaineiden saannin huonontumista näissä ravintoaineissa, mitkä oli meillä tarkastelussa mukana. Ja kuten mainitsinkin, niin vilja- ja maitotuotteiden sekä kanan ja kalan kulutus pysyy tässä mallinnuksessa muuttumattomana, ja tämä tietysti osaltaan sitten vaikuttaa näihin saatuihin tuloksiin. Ja tulokset on melko samansuuntaisia kuin aiemmissa kansainvälisissä tutkimuksissa, eli palkokasvien kulutus yhdistyy myönteiseen ruokavalion ravintoaineprofiiliin. Ja tosin sit vastaavia muutoskenaarioita tästä aiheesta on toteutettu kansainvälisesti vielä verraten vähän. Mutta tutkimusta tarvitaan lisää sitten eri väestöryhmien kohdalla, eli esimerkiksi lapset ja iäkkäät olisivat kiinnostavia tutkimuskohteita. Sitten johtopäätöksiä. Tosiaankin suomalaisten aikuisten olisi varaa lisätä palkokasvien kulutusta melko reippaasti. Ja punaisen ja prosessoidun lihan osittainen korvaaminen palkokasveilla on yksi oikein hyvä keino kohentaa tilannetta suomalaisten ruokavalion kannalta kriittisissä ravintoaineissa. Niin kuin äsken nähtiin, niin kuitu ja folaatti oli myönteisiä kehityksiä, eli niitä saadaan liian vähän. Ja tyydyttyneessä rasvassa taas toiseen suuntaan, eli valtaosalla väestöstä sitä tulee liikaa ja tässä analyysissä se väheni. Ja jo nykyisten suomalaisten ruokasuositusten saavuttaminen punaisen ja prosessoidun lihan ja palkokasvien osalta olisi oikein hyvä tavoite. Sillä saavutetaan jo hyviä tuloksia. Ja vaikka tulokset väestötasolla saattaisi näyttää pieniltä, niin silti sillä saadaan jo hyviä tuloksia aikaan väestötasolla ja väestön terveyden edistämisessä.
Ja lopuksi haluan sanoa kiitoksia koko Leg for Life-hankkeelle ja varsinkin työpaketti kolmoselle. Ja siellä THL:ssä eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella Satu Männistön vetämä tutkimusryhmä ja sitten Helsingin yliopistossa Anne-Maria Pajarin ja Essi Päivärinnan vetämä tutkimusryhmä ovat työskennelleet tämän kimpussa. Kiitos paljon. Kiitoksia Heli. Todella upea kattaus siihen, että mitä tiedetään suomalaisesta ruokavaliosta ja erityisesti nyt sitten palkokasvien ja kasviproteiinien näkökulmasta. Kyllähän tuossa ensimmäisenä tietysti jää pohtimaan sitä, että esitit 15 vuoden trendiä ja sitten jos nyt oikein summasin, niin kasvisten kohdalla taisi olla noin 100 gramman lisääntyminen keskimääräisessä päiväkulutuksessa. Ja lihan osalta pientä laskua nyt ihan viime vuosina, erityisesti punaisen lihan osalta, mutta siellä aika vaatimaton muutos, jos ajatellaan, että mitä meillä nyt on tavoitteena. Yksi, mikä sitten nousee vielä esille, on se, että miesten ja naisten erot on isot. Tuossa pohdin jopa sitä, että esimerkiksi lihan kohdalla, niin entäs jos katsotaan sitten niin kuin energiankulutuksen näkökulmasta ja vakioidaan niin kuin miesten ja naisten energiansaannilla, niin tasoittaako se yhtään sitä lihan osuutta siellä ruokavaliossa vai näyttäytyykö se edelleen samalta, eli miehillä kulutus on melkein kaksinkertainen tai ainakin puolitoista kertainen? Joo, nyt suoraan ei ole katsottu niin kuin tätä puolta tai en nyt ainakaan muista, että olisi, mutta voisin kuvitella, koska energiatasot on erilaisia miehillä ja naisilla, niin kyllä se varmasti sitä tilannetta tasoittaisi. Ja tietysti ajattelisin, että silloin niin kun se tavoite miesten osalta pikkusen kaventuisi siihen, mitä se on naisten osalta. Ehkä silläkin tavalla uskallan argumentoida, että suomalaiset naiset ovat päässeet jo sen alle 500 grammaa vuorokaudessa. Ja kyllähän naisten kädessä on aika paljon myös sitä semmoista muutosta ja muutoksen edelläkävijyyttä. Ja vaikuttavat kotitaloudessa erityisesti aika paljon myös sitä, että mitä ruoksi laitetaan. Eli siellä se toteutuu ja miesten kohdalla ei. Eli jollakin tavalla ehkä varmasti tarvittaisiin myös pikkusen lisää tutkimustietoa siitä, että mikä selittää siellä miesten puolella, vai onko se vaan tämä, että lihalla on erilainen arvo miehelle ruokavaliossa kuin naiselle. Mutta sitten siellä oli toinen asia, mikä siitä ihan kulutustilastosta jäi mieleen, eli se valkokasvit, pähkinät, siemenet oli vain 30 grammaa vuorokaudessa se koko ryhmä. Eli osaatko argumentoida sitä, että mikä se on sitten se valkokasvien osuus siellä? Joo, se oli semmoinen 13 grammaa. Että se on aika pieni. Aika pieni, joo. Ja teidän tutkimuksessa sitten se, mihin pyrittiin sen palkokasvien osalta, oli se 30 grammaa vuorokaudessa, eikö vaan ollutkin se tavoite siellä papuryhmässä? Joo. Papujen kyllä. Osalta? Joo. Elikkä ollaan kaukana siitäkin, mutta nyt... Ajattelinpa näin, että palkokasviryhmässä siinä 30 grammaa palkokasveja päivässä niin saatiin jo myönteisiä muutoksia aikaan. Eli tässä suhteessa puhutaan tosi pienistä muutoksista sitten siinä lautasella tai ruokalusikallisena muutoksena. Sanoit tuossa ihan lopussa, että pienetkin muutokset väestötasolla ovat merkittäviä. Kyllä. Ja sehän näkyy nyt sitten myöskin näissä skenaarioissa itse asiassa. Jos skenaariota katsotaan, niin tietenkin se muutos vaikutti ylipäätään hyvältä kuidun saannin suhteen, folaatin saannin suhteen. Ja nostaisin aika mielellään sieltä myöskin tämän raudan esille, koska aika paljon on spekuloitu sillä, että jos lihan käyttö vähenee, niin raudan saanti ehkä heikkenisi. Myös teidän tutkimuksessa osoittautui se, että rautastatus pysyy hyvänä, mutta se näkyy tässä skenaariossa. Selittääkö siitä palkokasvien rauta
pitoisuus sitä, vai miten selittäisit sitä, tai ehkä teiltä molemmilta yhteinen kysymys, mikä sitten selittäisi sitä, että se rautastatus kuitenkin pysyy, vaikka sieltä sitten keskeistä raudan lähdettä vähennettiin aika reippaasti. No, kyllä se minusta niin kuin on se, että valkokasvit on itse asiassa hyviä raudanlähteitä, että se kompensoi tavallaan sitten, vaikka se ei olisikaan yhtä hyvin imeytyvää, niin sitten kun sitä tulee enemmän, niin se sitten vaan niin kuin, tavallaan kompensoi sit sitä puuttuvaa tai sitä lihasta tulevaa rautaa. Et siinä mielessä, toki minun täytyy sanoa, että 6 viikkoahan ei ole kauhean pitkä aika rautastatuksen niin kuin, mittaamiseen, mutta että meillähän oli tämä aikaisempi skenoproti-interventio, joka oli sitten 3 kuukautta, ja emme sielläkään kyllä nähty rautastatuksessa mitään. Et mulla on vähän sellainen olo, että jos noita niin kun ihan reippaasti käytetään noita kasviproteiinin lähteitä, niin, ja varsinkin jos siellä on sitten palkokasvia, niin sieltä tulee kyllä sitä rautaa sit riittävästi. Toki sitten, jos me katsotaan väestötutkimuksia ja poikkileikkaustutkimuksia, niin niissähän kyllä hyvin, siis erityisesti vegaaneilla tai vegetariaaneilla, niin sitten tuppaa olemaan vähän heikompi rautastatus. Se on vähän sellainen, että tietysti, mutta sellaista interventiota ei voi tehdä, jossa vuosia katsoo. Ja sitten se tietysti riippuu siitä, että kuin hyvin ja tasapainoisesti se kasvipohjainen ruokavalio on sitten koostettu. Kyllä. No se, mikä oikeastaan nyt näissä molemmissa esityksissä tuli esille, se, että hiilihydraattien määrähän ruokavaliossa on, niin kuin, se on tavattoman matala, 40% energiaprosenttia, ja mehän tavoitellaan kuitenkin suositustasolla 50-60, ja saisi niin kuin reippaastikin nousta. Molemmilla teillä oli se, että näissä skenaarioissa niin se muu ruokavalio pidettiin samana, eli myöskin viljavalmisteiden määrä samana. Osaatteko te arvioida, että mitä siellä olisi tapahtunut, jos lähdetty kuitenkin ihmisiä yhtä aikaa niin kuin muuttamaan sitä, että olisi pyritty lisäämään hiilihydraattien osuutta sinne suositustavoitteeseen ja ehkä ennen kaikkea nyt sitten sitä viljan osuutta, koska sieltä voisi sitten tulla myös proteiinia ja sieltä voisi tulla näitä tärkeitä ravintoaineita, mitä edelleenkin vielä puuttuu? Joo, tämä on hyvä kysymys, että meillä ollaan tekemässä, tai on oikeastaan tehty jo analyysiä, niitä ei ole vaan vielä julkaistu, niin missä myös viljat otetaan huomioon. Sitten tavallaan samanlaisia analyysejä, mitä tuossa esittelin, niin siten, että osa siitä palkokasvista onkin viljatuotteita. Eli tämmöistä tietoa on tulossa. Ja toihan on hyvä juuri katsoa väestötutkimuksessa, koska interventiossa meidän pitää, me ei voida muuttaa kaikkea, sit me ei pystytä tulkitsemaan tuloksia, niin meidän pitää niin kuin tavallaan fiksata joku asia kiinteäksi ja ei tosiaan pysty kaikkea vaihtamaan yhdessä, että sitten pitää katsoa, tehdä uusi tutkimus ja katsoa sitä hiilihydraattien määrää erikseen sitten. Joo. Tietysti tuommoinen väestöaineistoon perustuva skenaario, niin se tavallaan antaa myöskin semmoista niin kuin, sitä näkemystä, että mitä vaihtamalla siellä voisi vielä mennä interventiotutkimukseen ja vielä testata. Nyt jos ajattelen tuloksia, ehkä pieni pettymys on se, että molemmissahan näyttäytyy se, että se tyydyttyneen rasvan korkea saanti, niin se aika vaatimattomasti korjaantui näillä toimenpiteillä, mitä tässä nyt oli tehty. Haluatteko siihen ottaa kantaa, että niin kuin tavallaan mikä selittää sitä, että se oli aika vaatimaton se muutos? Älä nyt, minusta se oli ihan merkittävä muutos. Oli, koska siis siihen nähden, että me muutettiin niin vähän. Niin. Että me ei tehty mitään kaiken kattavaa niin kun, muutosta. Se oli vaan tämä punainen ja prosessoitu liha ja palkokasvit, millä me pelattiin. Niin siihen nähden minun mielestä se oli ihan niin kun, hyvä ja mentiin ihan hyvä askel kohden sitä pienempää tyydyttyneen rasvan saantia. Mutta joo, toki niin kun, se sitten riippuu tietysti siitä muusta ruokavaliosta, että mitä sille tekee. Niin, kyllä. Ja tietysti kasviproteiinin lähteessäkin, niin totta kai kun tehdään, innovoidaan uusia tuotteita, niin mikä siellä on sitten myöskin se tuotteen ainesosat ja koostumus kaiken kaikkiaan rasvan suhteen, että se ehkä sitten myös selittää sitä, että miten se tyydyttynyt rasva siellä voisi muuttua. Siellä on, ilmeisesti ei ollut yleisökysymyksiä nyt tässä vaiheessa. Onko jotain, mitä haluatte vielä nostaa esille sieltä tämän keskustelun pohjalta, että mikä jäi niin kuin mieleen, jota voisi vielä tässä esille nostaa?
Jos palaan tuohon rasva-asiaan, niin tietysti suurempaa muutosta, mitä me nähtiin aikaisemmassa interventiossa, niin tietysti saadaan pähkinöillä ja siemenillä, jotka on niin kuin hyviä pehmeän rasvan lähteitä. Et jos niitä otetaan niin kuin mukaan tuonne, niin sillähän nähdään sitten rasvoissa suurempi muutos. Mm, kyllä, kyllä. Ja siinä varmaan sitten on, väestötutkimuskin kertoo sen suuntaan, että niiden käyttö on suomalaisilla niin lisääntynyt kaiken kaikkiaan. Tietysti tässä operoitiin nuorilla miehillä ja miesten ryhmällä, ja tässä operoitiin 24-74-vuotiailla suomalaisilla. 18-18. Joo. Et nythän meiltä tietysti sitten puuttuu sitä tietoa, että miten tämä muotoutuisi sitten lasten ja nuorten ruokavaliossa ja ehkä ikääntyneiden ruokavaliossa, ja sitä tietoa me varmasti tarvittaisiin sitten jatkossa näiden tueksi, ja varsinkin sitten haavoittuvat ryhmät, joilla sitten nämä tietyt ravintoaineet varmasti on vielä keskeisempiä. Ehkä tuossa tuo B12-vitamiini on myöskin aika niin kuin positiivinen tieto sillä tavalla, että vaikka niin kuin helposti ajatellaan, että jos se ruokavalio muuttuu proteiinilähteistä enemmän kasvivoittoiseksi, niin B12-vitamiini voisi olla se ongelma, mutta ainakaan tämä ei nosta sitä millään tavalla esille. Niin se on tietysti se, kun ne maitotuotteet, tärkeä B12-lähde pysyy samana. Joo. Tai muuttumattomana, niin se tietysti vaikuttaa siellä. Joo. Myös. No ihan yksi kysymys, että löytyykö sieltä nyt tämän skenaarion pohjalta, löytyykö sieltä semmoinen väestöryhmä, joka niin kuin olisi jo aika lähellä sitä skenaariomallia, joka oli siis toinen oli sitten tämä ravitsemussuositusten mukainen ruokavalio ja toinen oli tämä planetaarinen, niin millä tavalla, tietysti ravitsemussuositusten mukaisesti me tiedetään kasvisten osuudesta, me tiedetään nyt niin kuin lihan osuudesta, niin kuin yhdessä slaidissa näytit, että minkä verran jo suomalaisista suosituksen mukaisesti. Mutta entä löytyykö sieltä tämmöinen planeetaarista ruokavaliota noudattava tai lähelle sitä noudattava ryhmä? No tätäkään ei ole vielä tutkittu, mutta sekin on meillä niin kuin suunnitelmissa. Eli tässä katsottiin vaan nyt sukupuolittain tätä asiaa ja ei tarkemmissa väestöryhmissä, että tämäkin asia on tulossa. Joo. Ja ehkä tätä ajattelin myös sen, että myös ravitsemussuosituksessahan pyritään nyt siihen, että katsotaan, että on monia vaihtoehtoja toteuttaa hyvää, terveellistä, kestävää ruokavaliota. Eli varmasti myös se on niin kuin tutkimuksesti tärkeää, että se voidaan sitten myös osoittaa niitä malleja, erilaisia malleja. Mutta sitten mennäänpä seuraavaan aiheeseen, eli illan viimeisenä Sierra Lombardini. Ja jokaiselle sopivasti papua, räätälöityä ruokavalioskenaarioita suomalaisilla aikuisilla. Eli edelleen mennään räätälöintiin. Ole hyvä. Mennään. Kiitos oikein paljon. Ja mä olen Chiara Lombardini, yliopiston lehtori, ja esitän nyt teille alustavan tuloksia tutkimuksesta, joka on tehty muiden Helsingin yliopiston THL ja Luken tutkijoiden kanssa, joiden nimet näette täällä ekällä slidellä. Eli kiitos heille. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että mikä on meidän tutkimuskysymykset. Ensiksi me aluttiin lähteä liikkeelle katsomaan, millaisia toteutuneita ruokavalioita voidaan tunnistaa Suomen aikuisväestön keskuudessa, kun yksilöitä ryhmitellään tilastollisin keinoin heidän ruoankulutuksen terveellisyyden ja toisaalta ruokavalion hajeuttamien ympäristökuormituksen mukaan. Erityisesti me alussimme kysyä, että löytyykö jo sellainen ruokavalio, joka merkittävän osuuden suomalaiset noudattavat, joka on hyvä kompromissi terveellisen ja suhteellisen vähän ympäristöä kuormittavan ruokavalion välillä. Ja lopuksi me alussimme tutkia, että miten suomalaisten ruoan kulutukseen liittyvä ympäristökuormitus muuttuisi, jos kaikki suomalaiset siirtyisivät tähän hyvä kompromissin ruokavalioon. No, minkälaisia aineistoja, millä menetelmillä tähän päästiin? Ensiksi meidän piti tietää, että mitä suomalaiset tällä hetkellä syövät, ja nyt puhutaan nimenomaan aikuisväestöstä. Ja onneksi saimme käyttöön Terveyden ja hyvinvointilaitoksen FinTerveys 2017 FFQ, eli Food Frequency Questionnaire,
jossa tutkittavia oli yli 5000 ja tutkittavien ruoankulutusta mitattiin valikoidulla eli koko ruokavalion kattavalla frekvenssityyppisellä ruoankäyttökyselyllä. Sitten meidän piti tietää, että kuinka paljon eri ruokavaliot kuormittavat ympäristöä. Ja me arvioimme siis jokaisen THL-kyselyyn osallistuneen yksilön ruoankulutuksen aiheuttaman ympäristökuormituksen. Ja tätä varten me käytettiin eri elinkaarianalyysitietokantoja, AgriFootprint ja AgriBalance. Ja me kiinnitettiin huomioon erityisesti 4 ympäristökuormitusluokkaa, jotka olivat kasvihuonepäästöt ja sitten vesistörehevoittavat vaikutukset sisävesiin ja meriveteen ja sitten maankäyttö. Sitten meidän piti tietää jotakin määritellä, että kuinka terveellinen kukin yksilön ruokavalio oli. Ja tätä varten me käytettiin Itämeren ruokavalioindeksi. Tämä indeksi perustuu pohjoismaisiin raaka-aineisiin ja voidaan sanoa, että se on jonkinlainen pohjoismainen vastine Välimeren ruokavaliolle. Ja tässä kuvassa te näette Itämeren ruokavaliokolmio ja voitte heti huomata, että siellä on runsaasti kasviksia ja hedelmiä, joissa on paljon marjoja, sitten toki on muita kasvikuntia tuotteita. Ja sitten kun mennään kohti huippu sitä ruokavalion kolmioon, vähemmän on eläinkuntatuotteita ja sitten vähiten kulutetaan esimerkiksi prosessoitua lihaa ja erityyppisiä makeisia. Ja lisätietoa, tieteellistä tietoa tästä indeksistä löydätte esimerkiksi Kanerva ynnä muu tutkimuksessa, jossa on esitetty täsmällisesti. Tutustutaan kuitenkin tähän indeksi vielä vaan tarkemmin. Eli tämä Itämeren ruokavalioindeksiin kuuluu eri komponentteja ja jokainen komponentti on pisteytetty sen todennäköiseen terveysvaikutuksen perusteella. Ja lisäksi on käytetty tutkimuspopulaatio- ja sukupuolen mukaisia pisterajoja. Ja te näette, että siihen eri komponentteihin kuuluu hedelmät ja marjat, kasvikset, sitten on pohjoismaiset viljat, ruis, ohra, kaura, sitten kala, maito, jonka rasvaprosentti on alle 1,5. Sitten on yksi indikaattori, joka kertoo jotakin, että kuinka laadukkaas on se rasvasaanti siihen ruoankulutuksessa. Ja sitten punainen ja prosessoitu liha, kokonaisrasva ja alkoholi. Ja te näette sekä miehille että naisille on määritelty ne indeksipisteet. Ja esimerkiksi vähäisen saanti edelmistä ja marjoista antaa pienet pisteet. Ja silloin kun se kasvaa, antaa korkeampia pisteitä. Ja toisinpäin, jos kulutetaan paljon punaista ja prosessoitua lihaa, saadaan pienemmät pisteet verrattuna siihen, että kuljetetaan sitä maltillisesti. Mutta me arvioitiin kukin yksilön ruokavalion terveellisuus tämän indeksin perusteella. Nyt kun te olette tutustuneet kaikkiin palikkoihin, käydään katsomassa, minkälaisia tuloksia me saatiin. Ensimmäinen tulos oli, että vaikka me löydettiin 5 ruokavalioita, jotka edustavat yhteensä, miten suomalaiset syövät, emme löytäneet mikään ruokavalioita, jossa yhdistyisi sekä korkein ravitsemuksellisen laatu, eli joka olisi terveellisin, ja sitten pienin ympäristökuormitus. Esimerkiksi tämä klusteri 3, joka edustaa tämä hyvä kompromissi, ruokavalio on sellainen, jolla oli korkein Itämeren ruokavalion indeksi, eli voimme sanoa, että se oli tavallaan terveellisin, mutta sillä oli vasta toiseksi matalimmat kasvihuonepäästöt, maankäyttö ja meren rehevoittumisvaikutuksia, mutta sillä oli toiseksi korkeimmat sisävesien rehevoittumisvaikutukset. Eli valitettavasti ei löytynyt semmoinen
ruokavalio, jossa sekä ympäristökuormitus on pieni ja terveellisyys on korkein. Mennään sitten katsomaan, millainen sitten tämä ruokavalio, hyvä kompromissi ruokavalio on. Ja siinä on suurin kala ja palkokasvien kulutus kaikista viidestä ryhmistä, jonka olimme identifioineet. Ja sitten sillä on pienin punainen ja prosessoidun lihan kulutus. Myös on eniten kuitua tässä hyvä kompromissi ruokavaliossa. Sillä on toiseksi suurin kasvis- ja eläinproteiinisuhde. Mutta kiinnittäkää huomioon, että nyt me ollaan kuvailemassa, miten suomalaiset syövät, eli niiden ruoankulutusta. Emme ole kuvailemassa nyt semmoinen ihanteellinen ruokavalio. Eli vaikka tämä on hyvä kompromissi ruokavalio, sinäkin on parannettava. Tässä aikaisemmissa esityksissä ja keskustelussa on puhuttu paljon tydyttyneiden rasva-appojen saannista ja on jo muistettu teille, että ravitsemussuositusten mukaisesti ne pitäisi jäädä alle 10% energian saannista. Ja nyt valitettavasti, kun me katsotaan kaikki ne 5 ruokavaliot, jotka olemme identifioineet analyysillä kaikilla, tämä 10% ylittyy. Eli toisin sanoen tämä hyvä kompromissi ruokavalio ei ole ihanteellinen, mutta se on kuitenkin suomalaisten ruoankulutuksen perustava, laajasti toteutettu, eli meidän aineistossa 20% yksilöitä kuului tähän ruokavalioryhmään, ja se on suhteellisesti terveellisempi, ja sen ympäristökuormitus, vaikka ei ole pieni, kaikista 5 ryhmistä on suhteellisen pieni. Jos te haluatte, voitte vielä vähän tutkiskella, minkä näköinen nämä 5 eri ruokavaliot, jotka olemme identifioineet, näyttävät, kun otetaan nimenomaan noita luokkia, jotka kuuluvat, noita elementtejä, jotka kuuluvat tähän Itämeri ruokavalioindeksille. Ja te voitte nähdä esimerkiksi, että tämä hyvä kompromissi ruokavaliossa kulutetaan eniten hedelmät ja marjat ja kasvikset, ja itse asiassa kun lasketaan ne yhteen, nämä määrät on gramma per päivä ylitty jo se 500 grammaa. Sitten kulutetaan aika eniten myös noita ruis, ohra ja kaura, eli Pohjoismaiden viljat. Kulutetaan eniten kalaa, ja sitten kulutetaan vähiten punainen ja prosessoitua lihaa sekä alkoholia. Toinen päätulos, joka on ehkä lohduttava, kun moni meistä pyrkii syömään terveellisesti ja haluaisi ehkä vähentää omaa ympäristökuormitusta, on, että hyvä kompromissi ruokavaliolla me voimme jo saavuttaa merkittävän ympäristökuormitusten vähenemistä ilman, että jouduttaisi luopumaan mistään elintarvikeryhmistä. Eli kuten näytin äskeisestä diasta, siellä oli eläinkunnan tuotteita kalasta lihaan ja ei nähty, mutta kananmunia ja maitotuotteita oli myös. Kuitenkaan kaikki ympäristövaikutukset, esimerkiksi jos siirryttäisiin tähän hyvä kompromissi ruokavalioon, eivät vähenisi. Eli nyt me olemme tehneet semmoinen back of the envelope-laskelmia. Eli me olemme olettaneet, että nämä 5 ryhmää, joka on identifioitu tämä Food Frequency Questionnaire perusteella, edustavat eri ruokavalioita Suomen aikuispopulaation tasolla. Ja me olemme kysyneet, entä jos väestön tasolla siirryttäisiin tähän hyvä kompromissi ruokavalioon? Miten muuttuisivat eri ympäristökuormituksia? Ja olemme laskeneet, että esimerkiksi kasvihuonekaasujen päästöjen määrä vähenisi 9,5%, joka on jo merkittävä, kun ajatellaan, että ollaan kuitenkin sijoittumassa semmoisen ruokavalion, joka jo 5 suomalaisia jo nyt noudattaa. Ja maankäyttö vähenisi 16%, ja sitten kun katsotaan noita rehevöitymisvaikutuksia, sitten tilanne on vaan monimutkaisempi. Esimerkiksi tämä meren kuormitus vähenisivät noin 8%, mutta kun katsotaan sisävesiä, ei olisi. Itse asiassa kuormitus kasvaisi.
Ja luultavasti tämä johtuu siitä, että tässä hyvä kompromissi ruokavaliossa syödään runsaasti kalaa. Sitten voidaan kysyä, että okei, ketkä ovat ne ihmiset, jotka ovat jo noudattamassa tämä hyvä kompromissi ruokavalio, eli mitkä ovat niiden sosioekonomisia piirteitä. Ja ne on hivenen verran hiakkaampia kuin meidän otoksen keskiarvo, että otoksen keskiarvo oli 56-vuotias ja nyt tässä ryhmässä keski-ikä on 61 ja ero on tilastollinen merkittävä. On enemmän naisia, eli 67% verrattuna 56 otoksessa ja sitten on myös koulutetumpia. Mutta kiinnostavaa on myös, että tässä sen sijaan nämä ryhmät eivät erottu sen perusteella, että missä asutaan, onko se kaupunki tai maaseutu, eikä esimerkiksi tässä ryhmässä on niitä, joiden tulotaso on korkein. Itse asiassa klusteri 5, eli ruokavalio 5, joka kuormittaa ympäristö eniten, sieltä löytyy niin kuin, yksilöt, joiden tulotaso oli korkein. Jos katsotaan taas, minkälaisia elämäntapaa kuvia piirteitä on ihmisillä, jotka noudattavat jo tätä hyvä kompromissi ruokavalio, ne on vähiten tupakan poltajat. Niillä on pienin vartalon ympärysmitta, pieni painoindeksi toiseen ryhmä C1 kanssa, ja myös niillä on aktiivisempi elämäntapa verrattuna koko otokseen. No, mitä sitten, miten jatketaan noista tutkimustuloksista? Ja nyt toisaalta me voimme sanoa, että tämä hyvä kompromissi ruokavalio on varmasti toteuttamiskelpoinen, koska jo 20% meidän yksilöistä sitä noudatti. Ja koska tämä meidän aineisto oli edustava Suomen väestöstä, aikuisväestöstä. Toisaalta me emme voi olettaa, että siirtymä siihen olisi helppo kaikille muille neljälle ryhmille, jotka edustivat noita neljä muuta ruokavalioita. Ja otetaan esimerkki. Esimerkiksi klusteri 5 edustama ruokavalio oli sellainen, jossa kulutettiin eniten ja runsaasti punaista ja prosessoitua lihaa. Esimerkiksi he kuluttivat 214 grammaa päivässä punaista ja prosessoitua lihaa ja sen päälle vielä valkoista lihaa. Ja verrattuna meidän hyvä kompromissi ruokavaliossa, jossa kulutettiin 85 grammaa päivässä punaista ja prosessoitua lihaa. Eli jos tämä ryhmä lähtisi ottamaan tai muuttamaan oma ruokavalio kohti, tämä hyvä kompromissi muutos olisi aika suuri. Jolloin voidaan miettiä, että miten voidaan tukea yksilöitä tähän muutokseen. Ja nyt tässä haaveillaan, että yksi mahdollinen tulevaisuuden kehitys voisi kehittää työkalua. Se voisi olla esimerkiksi app-sovellus, jolla jokainen voisi luoda oman räätälöidyn ruokavaliomuutosskenaarionsa. Ja eli tavallaan yksilö voisi siinä appissa ensi kertoa ottaa kanta siihen, että minkä painoarvoon antaisi ruokavalion terveellisyydelle ja sen ympäristökuormituksen vähentämiselle. Sitten se voisi vastata FFQ-kyselyyn niin, että olisi mahdollista muokata kuvan sitä, mitä on nykyään kuluttaa, jonka jälkeen algoritmi auttaisi identifioimaan aineelle juuri sopivaa ruokavalion muutoksia, jotka ovat suhteellisen helpoja toteuttaa aineen nykyisen ruokavalion perusteella ja jotka ovat linjassa sen yksilö ilmoittamien tavoitteiden kanssa, jossa painottaa hyvin vahvasti esimerkiksi ympäristö. Suositukset olisivat erilaisia, jos paino on enemmän terveyteen, ja sitten voisi molemmat painottaa eri tavoin. No, vedetään yhteen, mitä me olemme oppineet tästä tutkimuksesta. Me olemme oppineet, että on mahdollista löytää ruokavalio, joka merkittävä osuus Suomen aikuisväestöstä jo noudattaa, eli 20%, ja joka on hyvä kompromissi terveellisyyteen ja vähäisen ympäristökuormituksen välillä. Tällä hyvä kompromissi ruokavaliolla voitaisiin jo saavuttaa merkittävä ympäristökuormituksen vähenemistä ilman, että jouduttaisiin luopumaan mistään elintarvikkeryhmistä.
Ja hyvä kompromissi ei kuitenkaan tarkoita, että kyseessä olisi ihanteellinen ruokavalio, eli niissä oli edelleen ongelmia ravitsemussuositusten saavuttamiseksi. Mä kiitän teitä ja tässä oli kaikki, mitä mä halusin teille kertoa. Kiitos, Siara. Päästiin nyt edelleen vähän syvemmälle näihin skenaarioihin ja erilaisiin laskelmiin ja mallinnuksiin. Se, mikä ehkä ensimmäisenä haluan tästä kysyä, niin te käytitte nyt tämmöistä Itämeren ruokavaliota siellä taustana ja sitten siitä oli tehty nämä indeksit. Oliko se tietoinen valinta, tämä Itämeren ruokavalio, eli eikä ollut sitten suomalaiset ravitsemussuosituspohjaiset siitä tehdyt indeksit, vai miten päädyitte tähän Itämeren ruokavalioon? Se oli tietoinen valinta. On useita indeksiä, jotka käytetään, kun halutaan arvioida ruokavalion terveellisyyttä. Mutta kun Suomessa on kehitetty tämä indeksi, joka on hyvin validoitu eri tutkimuksissa, ja sitten joka vielä auttaa kuvaamaan, millaista terveellistä ruokavalio olisi mahdollista, kun painotetaan nimenomaan semmoisia ruoka-aineksia, jotka ovat tavallisimpia täällä Suomessa. Se oli kyllä tietoinen valinta. Nopsasti sitä katsoin sitä ruokakolmiota siinä, että kyllähän sinne näyttäytyy niin kuin selvästi se, että siinä oli vahva kasvispohja ja siellä oli palkokasvit ja nämä mukana, mutta sitten siellä tuli yllättävän vahvasti sitten tämä viljaryhmä, eli mainitsit ruis, kaura ja ohra. Ja sitten maitoryhmä tavallaan oli saanut siinä kolmiossa niin vähän siirtymää sinne lihan ja kalan ja eläinproteiinituotteiden niin kuin alueelle. Ja tavallaan niin kuin ajattelin jopa näin, että nyt mitä keskusteltiin sitten näiden aikaisempien esitysten pohjalta niin kuin väestötason tutkimusta tietoa ja sitten tätä tutkimuksesta, niin kyllähän siinä tavallaan niin kuin tulee semmoinen ajatus, että siitä siirtymään sinne niin, että maito saa vähän toisenlaisen paikan, ehkä selkeästi niin kuin pienemmän, kapeamman paikan, mutta myös proteiinilähdepaikan. Ja sitten, että siellä viljasta tulisi sitä tukea sinne muun muassa kuidun saantiin ja myös proteiinisaantiin. Tavallaan niin kuin pidän sitä aika hyvänä, että te valitsitte tämän Itämeren ruokavalion, koska tästä syntyy nyt sitten mielenkiinto siihen. No, sieltä löytyy nyt sitten tämmöinen, koska se on hyvä kompromissi. Ja sanotkin jo siinä, että se ei ole ihanteellinen ruokavalio. Et haluatko vielä niin kuin, kertoa sitä tavallaan, että mitä ne olisi sitten siinä ne erityiset niin kuin kehittämisen kohteet sitten, jos sitä kohti lähdettäisiin liikkeelle? No ainakin varmasti tytyttyneiden rasvan niin kuin saanti ylitti ja myös lisätty sokeri ylitti, mikä ovat ravitsemussuosituksia, että ainakin niitä pitäisi, niihin pitäisi kiinnittää huomioon. Mutta mä voin palata siihen sun kommentti viljasta, että me tiedetään, että viljat ja palkokasvit, proteiini täydentävät toisiaan erittäin hyvin. Eli siinä mielessä on tärkeää, että ruokavaliossa, jos lisätään palkokasveja, että mietitään, miten täydennetään noita palkkokasvien proteiinit sitten viljalla. Kyllä, että viljalla on tärkeä rooli myös. Eli saavutettaisiin sitten hyvä tasapainon aminohappokoostumus. Nimenomaan. Kyllä. Siellä on sitten meille yleensä kysymys. Miksi hyvä kompromissi ryhmässä rehevöittävä vaikutus oli niin suuri? Se joutui varmasti siitä, että kalan kulutus oli erittäin suuri. Se oli 90 grammaa per päivä, per henkilö. Mutta tässä on tavallaan tämä on yksi päätulos meille, että täytyy ehkä tunnistaa ja tutkia lisää, minkälaisia trade-offeja on eri ympäristökuormitusten välillä. Eli me jo tiedetään ja kirjallisuus on tutkinut aika paljon, että voimmeko me yhtä aikaa nostaa ruokavalion terveellisyyttä ja vähentää ympäristökuormitusta. Ja tutkimustulokset ovat jonkin asteeseen ristiriitaisia tähän.
osa sanoo, että on mahdollista tehdä, saavuttaa molemmat tavoitteet, ja osa sitten näkee, että tavallaan ei olisi. Ja meidän tutkimus osoitti, että kun katsotaan tarkemmin ympäristökuormituksia ja toteutuneita ruokavalioita, sitten voi just tulla semmoinen tilanne, että suurin osa ympäristövaikutuksia laskee, mutta ei kaikki. Ja toki eri tilanne olisi se, jos me olisimme lähteneet eri menetelmillä pohtimalla, optimoimalla. Eli sen sijaan, että olisimme lähteneet siitä, että miten suomalaiset nyt syövät ja löytyykö semmoinen hyvä kompromissi, olisimme voineet lähteä liikkeelle miettimään optimoimalla, että millainen olisi semmoinen ihanteellinen ruokavalio, joka täyttää sekä ravitsemussuosituksia ja vähentää mahdollisimman paljon sitten ympäristökuormitusta ja on silti aika lähellä suomalaisten makutottumuksiin ja ruokakulttuuriin. Tietysti nyt kun tämä kala nousee tässä niin kun, ehkä vähän semmoisiksi haasteelliseksi kysymykseksi, niin minkälainen siinä oli siinä hyvä kompromissi mallissa sitten, mikä löytyi, niin mikä siinä oli se kalan kulutus? Koska itse asiassa kalan kulutushan on jossakin, oli se 30-50 gramman luokkaa per päivä tai 30-40 grammaa per päivä keskimäärin väestötasolla, eli varsin vaatimatonta, ja silti se nousi tuossa nyt sitten tavallaan niin kuin pulmaksi sillä puolella, niin osaatko kuvata siitä tarkemmin, että missä, niin kuin, missä tasolla mennään? Hyvä kompromississa just oli 90 grammaa per päivä, eli jos suomalainen keskiarvo on 30, sitten se olisi kolmekertainen määrä. Tässä nyt täytyy olla myös ajatella varovaisuutta noista tutkimustuloksen kanssa, koska on selvää, että meillä on kala aggregoituna ryhmänä. Ja sitten aika paljon myös riippuu, että mitä kaloja. Eli emme pystyneet olemaan niin tarkkoja meidän analyysissä ja myös elinkaarianalyysissä. On eri asia, jos kulutetaan sardiinit tai viljeltyä lohtaa. Ja tämä taas kerron, että tarvittaisiin lisätutkimusta ja varsinkin lisätutkimusta sekä elinkaarianalyysin puolella ja myös paremmin sovellettuja niin kuin tietoja nimenomaan suomalaiseen tuotanto-olosuhteisiin elinkaarianalyysissä. Kyllä, kiitos. Saatko? Joo, meinasin vaan sanoa, että meillä on myöskin erilaiset aineistot käytössä, ja silloin ihan suoraan ei voida verrata sitä kalan kulutusta siitä FIN-ravinnosta saatuun ja sitten tähän FF6:sta katsottuun grammamäärään, että ne antaa erilaisia tuloksia, kun ne on eri tavalla mitattu, niin tavallaan niitä ei voi ihan ne tasot ei ole ihan samat. Onko sulla vielä ihan tähän? Joo, ihan tähän kalan kulutukseen, että riippuu ihan hirveästi, että mitä kalaa kulutetaan, koska sitten jos me käytetään järvikalaa ja niin sanottua roskakalaa, mikä on vähän ikävä sana, niin sehän on ihan selkeästi ympäristöteko käyttää näitä. Et siinä mielessä niin kun kalahan on mahtavaa ravitsemuksellisesti ja assosioituu vahvasti hyvään terveyteen. Et siinä mielessä niin kun valitsemalla sen kalan viisaasti, niin siitä saa sekä ympäristö että tuota ravitsemusetuja. Itse asiassa, jos mä voin jatkaa tästä, että esimerkiksi särki, siitä on tehty elinkaarianalyysiä ja niin kun tämä proteiinin, sarjasta saatava proteiinin ympäristökuormitus on jopa pienempi kuin palkokasvien. Eli aika paljon sitten kuluttaja voi saada kaikki hyvä, mikä tulee kalaan niin kuin ravitsemusaineena ja niin kuin elintarvikkeena ja silti pitää omaa ympäristökuormitusta pienenä. Ja sitten otetaan, siellä on seuraava yleisökysymys. Tyydyttyneen rasvansaanti on yksi keskeisimmistä ravitsemushaasteista Suomessa. Olisiko Suomessa syytä kuluttaa vähemmän rasvaisia maitotuotteita, jotka kuitenkin merkittävä tyydyttyneen rasvan lähde? Mikä olisi hyvä kompromissi maitotuotteissa, jos huomioidaan sekä terveys- että ympäristökuormitus? Itse asiassa esimerkiksi meidän hyvä kompromissi ruokavaliossa kulutettiin eniten noita vähän rasvaisia maitoa, eli alle 1,5, mutta edelleen mä haluan alleviivata, että nyt tämä hyvä kompromissi kertoo vaan, että miten suomalaiset nyt syövät ja mikä on se ryhmä, joka syö
tavalla, joka on sekä terveyden että ympäristökuormituksen kannalta vähiten tai paras, mutta ei se ole mitenkään lopputavoitte eikä ihanteellinen, eikä että voidaan sitten miettiä, että kuinka paljon pitäisi eri elintarvikkeiden saanti muuttaa, jotta esimerkiksi tyydyttyneiden rasvasaanti olisi ravitsemussuositusten mukainen. Niin, tässä tulee varmaan se ajatus mieleen ensimmäisenä, että on sitten kuitenkin kysymys siitä, että mitä tuotteita kustakin elintarvikeryhmästä valitaan, ja siellä se laatu tulee tärkeäksi niin kuin valintatekijäksi. Niin ilmeisesti ei ollut tällä hetkellä vielä. Aha, siellä on uusi kysymys. Olkaa hyvä. Kun vapuryhmän monityydyttämättömien rasvahappojen saanti lisääntyy, niin mikä tässä ruokavaliossa oli omega-6 ja omega-3 rasvahappojen suhde? Ja onko sillä väliä terveyden kannalta? No, nyt täytyy sanoa, että en ulkoa muista, mikä oli omega-6 ja omega-3 rasvahappojen suhde. Mutta kyllä sillä voi olla väliä. Eli ajatushan on, että me ehkä meidän länsimaistyyppisessä ruokavaliossa saadaan liikaa omega-6 suhteessa omega-3. Ja tässä nyt tietysti kasvikunnan puolellahan myös tulee omega-3, eli alfa-linoleenihappoa. Ja se sitten tietysti riippuu juuri siitä, että mikä siellä on sitten se rasvan lähde. Mutta että esimerkiksi tosiaan rypsiöljy ja ylipäänsä ottaen siemenet on hyviä alfa-linoleenihapon lähteitä. Eli veikkaisinpa, että se rasvan, jos me puhutaan omega-6 ja omega-3 suhteesta, niin se tulee nyt sit siitä, että mitä niin kuin rasvan lähdettä nämä tutkittavat käytti. Ja en nyt tosiaan muista kyllä ulkoa, että mikä se tällä hetkellä oli tai tässä tutkimuksessa oli. Mutta kalahan olisi taas sitten mahtava pitkäketjuisten omega-3 rasvahappojen lähde, että siinäkin mielessä niin kun me tutkitaan nyt tässä hankkeessa papuja, mutta se kala on kyllä aika mainio ravintoaineiden lähde. No sitten siellä ei ole yleisökysymyksiä tässä vaiheessa, mutta mennäänpä siihen sun viimeiseen asiaan, mitä kerroit. Eli ajatuksena, että olisi tämmöinen appi olemassa, josta voisi sitä omaa, voisiko sanoa nyt sen hyvän ruokavalion kompromissia lähteä rakentamaan ja ainakin hakemaan sinne suuntaan. Eli haluatko kertoa siitä vähän tarkemmin, mitä se sitten voisi olla? No, ensin mä voin kertoa, että miten meidän tutkimusidea on edennyt, koska alussa me ajateltiin, että jos vaan löydettäisiin semmoinen hyvä kompromissi ruokavalio, sitten voitaisiin totea, että okei, se varmasti sopii hyvin suomalaisen ruoan tottumuksiin, että voitaisiin vaan yrittää saada muut ihmiset siirtymään tähän ruokavalioon. Mutta sitten huomattiin, että ei asia ole niin yksinkertainen, koska vaikka tämä ruokavalio edustaa hyvin suuren osan tai viidesosa Suomen väestön ruoan käyttöä, kuitenkin on ihmisiä, jotka syö hyvin eri tavoin. Ja esimerkiksi meidän eniten kuormittava ruokavalioryhmä, johon kuului kuitenkin 6% Suomen meidän otoksesta, eli vastaavasti Suomen väestöstä, kulutti tosi paljon lihaa. Ja silloin me lähdettiin miettimään, että miten me voimme auttaa ihmisiä löytämään omaa räätälöityä ruokamuutosskenaario ilman, että ylhäältä päin kerrotaan, että sun pitäisi syödä noin. Esimerkiksi tunnistamalla, että ihmisillä on eri tavoitteita terveellisyyteen ja ympäristökuormituksen kannalta. Ja ihanteellisesti voi olla myös muita rajoitteita tai tavoitteita liittyen elintarvikkeisiin. Mutta tämä on meidän, sanotaan, että unelma, että jos löydettäisiin rahoitusta ja sitten partnereita tähän hankkeeseen, että olisi todella kiinnostava, että sitten annettaisiin kuluttajille omaa niin kuin valtaa ja tuettaisiin niin kuin löytää tämä räätälöityä ruokavalioskenaarioon itselleen.
Tässä tulee tietysti heti mieleen, että meillä on aika upea ostokorttidaattaa tällä hetkellä olemassa ja ostokorttidaattatutkimusta ja tavallaan niin kuin aika lailla orastaa sitä, että miten paljon niin kuin eri tavalla voidaan niin kuin tutkia ja miten niin kuin nopealla aikavälillä myöskin tämmöisiin ruoankulutustrendeihin voitaisiin päästä sisälle. Eli siinä mielessä ajattelin, että tämmöinen appi sitten, joka ehkä perustuisi sitten vaikka ostodaattapohjaan, niin olisi aika mainio. Eli nämä innovaatiothan tässä voisi sitten tulla kuluttajaa tukemaan ja ennen kaikkea silloin aina edelläkävijöitä, jotka on myös kiinnostuneita sitten ohjelmistosta ja näin, että hienoja ajatuksia. Mutta sitten saanko kysyä vielä sellaista asiaa, kun meillä on tietysti väestötasolla niin kuin hirveän suuri ongelma se, että meillä on suuri eriarvo ravitsemuksessa ja terveydessä ja suuria eroja kaiken kaikkiaan sitten ruoankäytössä väestöryhmien kesken. Ja tässä niin kuin, tavallaan niin kuin aika hieno tulos se, että se asuinpaikka eikä se talous ollut siellä selittäviä tekijöitä. Eli tavallaan niin kuin ei eriytä sitten ainakaan siihen suuntaan, että voitais ajatella, että tilanne huononisi, vaan ehkä päinvastoin, että hyvä kompromissi olisi myöskin sitten tavallaan niin kuin ainakaan ei ole yhteydessä asuinpaikan tai talouden puolesta niin kuin siihen toteutukseen. Mutta sitten siellä löytyy sitten tämä koulutetut, joka me tiedetään, että heillä on ruokavalio terveellisempi, mutta siinä ryhmässä sitten löytyy myös niitä, joilla ehkä tämä niin kuin taloudellinen tilanne sitten mahdollisti aika tavalla tämmöinen, voiko sanoa, että tämmöisen herkutteluruokavalion, jossa oli sitten myöskin aika paljon tätä ympäristökuormitusta. Että haluatko vielä avata niin kuin tätä näkökulmaa, joka liittyy tämmöisen niin kuin väestötason mahdollisuuksiin toteuttaa tämmöistä hyvää kompromissia? Joo, eli nyt me emme lähteneet laskemaan, mikä olisi ruokakorin kustannus, mutta alusimme vain katsoa, että miten nämä viiden ruokavalioon kuuluvat yksilöt eroavat toisistaan. Ja ei ollut merkittävä tilastollinen ero tulotason nähden. Eli ei ollut näin, että hyvä kompromissi ruokavalio noudattavat ihmiset olisivat olleet tulotasolta niin kuin rikkaampia kuin muut. Mutta toki kannattaa kiinnittää huomioon, että ne olivat, eli oli merkittävästi tilastollinen ero koulutuksen nähden. Eli koulutus vaikuttaa. Sen sijaan eniten ympäristöä kuormittava ruokavalio, johon kuului 6% tästä meidän otoksesta, siellä oli tilastollinen merkittävä ero, että tulotaso oli korkeampi kuin esimerkiksi koko otokseen keskiarvo. Mutta he kuluttivat hyvin runsaasti myös aika kalliita ruokavalioita, eli lihaa, punaista lihaa oli runsaasti. Ja tämä oli myös keskimäärin nuorempi ja oli enemmän miehiä tässä kuormittavampaan niin kuin ruokavalioryhmään. Aina kun keskustellaan niin kuin väestötason ruokailusta, niin tietysti tämä sosiaalinen kestävyys tässä suhteessa myös on niin hirveän oleellinen kysymys. Mutta siellä oli seuraava kysymys. Ole hyvä. Miten saataisiin kotimaisten viljojen käyttöä lisättyä? Suurkeittiöt tarjoavat eniten riisiä, joka ei ilmasto pahis. Miksi näin? Kuka haluaisi vastata kysymykseen? No, voin ehkä vastata, että en tiedä, miksi suurkeittiöt käyttää paljon riisiä, onko se sitten niin kuin tottumusta. Mutta että tosiaan tuo mielenkiintoinen tämä viljojen käyttö, että luulen, että meillä on vielä niin kuin sieltä 10 vuoden takaa vähän sellaista karppauskaikuja, eli pyrittiin silloin oli muotia välttää hiilihydraatteja ja luulen, että silloin niin kuin vähän leipä jää. Nämä viljat sai vähän sellaisen pahisleiman ja minusta tuntuu, että se ehkä vieläkin vaikuttaa. Mutta mitenkä siihen saataisiin muutosta, niin se on vähän niin kuin tässä kaikessa ruokavalion muutoksessa, että se sen kun tietäisi. Mutta toki niin kuin ainakin niin kuin me omalta osaltaan voidaan niin kuin sit tietysti sanoa, että täysjyväviljat on todella tärkeää niin kuin kuidun, proteiinin ja myöskin folaatin lähde esimerkiksi. Kyllä, ja sitä halutaan ehdottomasti pitää siellä yllä. Siellä on sitten vielä kysymyksiä.
Viljojen osuuden lisäys palkokasvituotteessa suurkeittiölle suunnatuissa valmisruuissa hankalaa, koska halutaan helppoa, eli gluteenitonta ja maidotonta. Eli tavallaan ehkä liittyykö sitten tähän, että pitää huomioida niin monia asiakasryhmiä yhtä aikaa ja haetaan sitä kautta sitä vaihtoehtoa. Toki tämä varmaan on tietysti yksi ihan selkeä syy. Ja sitten tietysti voi olla, että suurkeittiössä myöskin tämmöinen, jos on monikulttuurinen asiakaskunta, niin silloin myöskin sitten ehkä nämä tuttu riisi suhteessa meidän suomalaiset viljat on sitten vielä vieraita. Että siellä on varmasti monia tämmöisiä niin kuin asiakasryhmäänkin liittyviä niin kuin perusteita, miksi näin on. Mutta varmasti voidaan niin kuin edelleen lisätä, vaikka rinnalla vähitellen. Seuraava kysymys. Onko ravitsemussuositusten tasot liian korkeat esimerkiksi kuidulle, koska neiden tutkimusten perusteella on hankala saavuttaa tai vaatii tosi kattavia ruokavaliomuutoksia? No, kyllä en usko, että ravitsemussuositusten kuitusuositusta missään tapauksessa lasketaan, vaan pikemminkin suuntaus on päinvastoin, että on julkaisuja, joissa ollaan sitä mieltä, että sen pitäisi olla vieläkin korkeampi, että sillä saavutettaisiin vielä niin kuin lisää etua. En nyt oikeastaan tiedä, että onko se niin suuri muutos, mitä me tarvitaan, että kuidun saanti lisääntyy, koska siis mehän ollaan nyt keskimäärin siellä 20 grammassa. Mm-hmm. Että siinä olisi niin kuin 5 gramman käppi siihen 25 grammaan, että kyllä minun mielestä se 5 grammaa pitäisi olla, ei sen pitäisi olla kauhean kiven takana, että kuvittelisin, sekin olisi kiva tutkia, että minkä näköisellä, mikä olisi se pieni muutos, jolla saavutettaisiin se 5 gramman lisäys. Mutta että toki kyllähän se, ehkä tämä viljankulutuksen lisääminen. Et sieltä, ja palkokasvit tietysti myös, molemmat on todella hyviä kuidun lähteitä. Sitten seuraava kysymys. Miten tällainen kompromissi ruokavalio saataisiin motivoitua esimerkiksi työpaikkaruokailussa, missä omalla rahalla päätetään, mitä tuotteita halutaan syödä? Itse asiassa, jos mietin esimerkiksi vaikka ruokaloissa, missä me syömme, itse asiassa olisi jo mahdollista sijoittua siihen hyvä kompromissi ruokavalioon ilman, että tulisi ainakin lounalla lisää kustannuksia. Että monissa ruokaloissa on jo tarjolla aina lihan vaihtoehdon lisäksi joku kasvisvaihtoehto. Ja aika usein se on just semmoinen, joka on palkokasvipainotteinen. Eli sijoittuma ei pitäisi olla erityisen ankalaa, kun syödään sitten ruokalassa, vaikka työpaikan ruokalassa. Sitten illalla kotona on ehkä astavampi, kun täytyy muuttaa oma tottumuksia liittyen ruoanlaittoon ja ostoksia. No. Ja sitten jos vielä saataisiin sitten appikin siihen tukemaan sitä, että minkä valinnan kulloinkin sitten ruokalistalta tekee. Ja mä voisin sanoa näin, että kyllä se, mitä me ollaan niin kuin joukkoruokailun kanssa ja ruokapalvelun kanssa ylipäätään tehty yhteistyötä, niin sitä halukkuutta lähteä kehittämään kestävää ja terveyttä edistävää ruokavaliota, se halukkuus on korkealla ja he tekee tosi innovatiivista hyvää työtä. Mutta siellä on seuraava kysymys. Millä käytännön keinoilla palkokasvien käyttöä voitaisiin lisätä väestötasolla? Tässäkin on tosi hyvä kysymys. Kyllähän me on paljon sitä pohdittu ja puhuttu, että toki niin kun nämä joukkoruokailu on se keino, että siellä on niin kun helppo laittaa niin kun tarjolle ja vaihtoehdoksia, jolloin niin kun, me kuitenkin Suomessa on hyvin paljon joukkoruokailun käyttäjiä, niin se olisi niin kuin yksi keino. Sitten toinen on toki se, että kaupoissa olisi sitä tuotevalikoimaa. Ja kyllä se niin kuin aika kuitenkin niin kuin,
voidaan olla näistä niin kuin kohtuu pitkälle jalostetuista tuotteista montaa mieltä, mutta kyllä se niin kuin palkokasvien kohdalla on aika iso kynnys se, että lähtee niin kuin, esimerkiksi liottamaan herneitä tai papuja. Että se vaatii sitten siellä, että se, sellainen helppokäyttöisyys arjessa on kuitenkin yksi sellainen aika iso juttu, että varsinkin esimerkiksi lapsiperheet, joilla se aika on kortilla, kyllä se on, onhan se toki muillakin, mutta että se olisi niin kuin jotenkin helppo valinta ja ei tarvitsisi ihan yletöntä tuota tuunaamista, niin kyllä ne varmaan siinä niin kuin suurin piirtein ovat. Joo, toi on varmaan, että täytyy tietoisuutta lisätä ja niitä keinoja jotenkin pakko mainostaa nyt tässä yhteydessä, että on pyörähtänyt käyntiin juuri Terve Suomi-tutkimus, jossa tutkitaan sit näitä asenteita, et koska siellä on myöskin se asennepuoli, että minkä takia niitä ei sit ehkä käytetä, niin mitä asenteita siellä on, ja tässä tutkitaan sitten näitä asenteita, että jos saatte kutsun tutkimukseen, niin osallistukaa, tämä on tärkeä ponnistus suomalaisilta. Ja kyllä niin kuin, siis tietysti nämä vatsavaivat on selkeästi jonkunnäköinen ongelma osalle väestöstä, ja onhan se ihan selvää, että jos saa sietämättömiä vatsavaivoja, niin ei sitä halua sellaisia tuotteita syödä. Siihen myöskin tämä tuotekehitys, voidaan niin kuin, esimerkiksi fermentointi voi olla yksi mahdollisuus, tai muitakin tällaisia teknologisia asioita, joilla voidaan niin kuin vähentää niitä vatsavaivoja aiheuttavia yhdisteitä siellä palkokasvituotteissa, niin kyllä sekin on tietysti ihan tärkeä tekijä. Siinä PAPU-tutkimuksessa katsoin sitten tuotevalikoimaa, että molemmissahan oli yllättävän paljon leikkeleitä, lihaleikkeleitä, eli mitä syömme yleensä sitten leivän päällysten ja välipaloilla. Jollakin tavalla mä ajattelin, että se on ehkä sellainen myös, mihin kannattaisi niin kuin vielä enemmän niin kuin satsata niin kuin pohdintaa, että mitä on ne vaihtoehdot, koska siellä ehkä kuitenkin sitten voisi olla myös tottumuksiin helppo tehdä muutoksia, että vähenisi sitten eläinperäiset leikkeleet ja saataisiin tilalle sitten muita leikkeleitä. Eli toki kalasta ja näistäkin on myös kehitetty, mutta se jollakin tällä näyttäytyy sellaiselle, että väestötasolla niin kuin siihen kannattaisi vielä enemmän kiinnittää huomiota. Ja te varmaan valitsitte siinä ne tuotteet sillä tavalla, että ne oli sellaisia, mitkä te tiesitte, että tämä mieskohderyhmä sitten käyttää. Ja siis me ihan Finravinto 2017 perusteella valittiin nämä kaikki tuotteet, ja niin kuin sanoin, niin siellä oli maksamakkarakin mukana, joka sitten aiheutti selkeästi osassa tutkittavista, että se on vähän sellainen, että osa käyttää, osa ei. Että tosiaan ne oli ihan näiden väestötutkimuksen perusteella valittu. Ja sitten otetaan vielä seuraava kysymys. Kiitos, kun olette aktiivisia. Tulee mielenkiintoisia kysymyksiä. Onko papudietissä pakko käyttää soijaa, jotta siitä saadaan ravitsemussuositukset täyttävä ruokavalio? No ei tosiaankaan. Että tietysti jos nyt papu riippuu nyt mitä papudietillä tarkoitetaan, mutta siis tässä meidän papumies-tutkimuksessa me ei käytetty itse asiassa soijatuotteita ollenkaan. Et meillä oli lähinnä hernettä ja härkäpapua ja ehkä pikkasen muitakin niin kuin palkokasveja, mutta siellä ei ollut soijatuotteita. Joo, ja sitten jos katsoi sen, mitä teillä oli se tieto siitä niin kuin soijan käytöstä niin kuin palkokasviryhmästä, niin siellä soijahan ei suinkaan ollut siellä ykkönen. Herne toki oli ykkönen, ja oliko sitten härkäpapu taisi olla jo ihan siinä lähellä, että soija oli vähän kauempanakin. Joo, se on varmaan aika niin kuin jakaantunutta. Sitten jos me puhutaan vegaaniruokavaliosta, niin kyllä vegaaniruokavalioon sisällyttäisiin soijaa, koska soijassa on todella hyvä niin kuin aminohappokoostumus. Että en vegaaniruokavalioa tekisi ilman soijaa, mutta sitten jos niin kuin ihan on tämmöinen fleksaamisruokavalio, jossa niin kuin vähennetään lihaa ja lisätään kasviksia, niin silloin suinkaan ei ole pakko ottaa soijaa sinne mukaan. Aivan. Ja vielä seuraava kysymys. Mitkä ovat päästöt prosenttiosuudet eri klustereissa? Klusteri 3 oli 20%, entä muut? Nyt mun pitäisi kurkistaa, että että muistan, että klusteri 5 oli 6% ja se oli pienin, eli kaikki muu olivat 20% ja 6% välillä. Ja sori nyt yskittää. Joo.
No niin, siellä ei ole muita kysymyksiä. Jaha, otetaan vaan sieltä ilman muuta ehdottomasti yleisökysymyksiä mieluummin. Joukkoruokailu tarjoaa lähinnä ulkomaisia palkokasveja ja viljoista lähinnä riisiä. Mikä iso ongelma? Voisitteko tutkia joukkoruokailussa käytettyjen ruokavalioiden ympäristövaikutuksia ja kotimaisuusastetta? Esimerkiksi meillä joukkoruokailututkimus. Meillä on joukkoruokailututkimus THL:ssä myöskin, mutta teille ei varmaan sitten niin kuin joukkoruokailun näkökulmasta aikuisväestön tutkimuksessa ei tule suoraa tietoa. Niistä. Ei, ei. Että toki nyt ollaan yhdistämässä näitä tavallaan ympäristövaikutusasioita sitten meidän aineistoihin, että ehkä tulevaisuudessa saadaan jotain, mutta että tähän kohtaan ei ole tutkimustuloksia nyt tarjota. Joo. Tästä erikseen. Me ollaan tekemässä nyt kyllä hankkeessa tämmöinen kaksikin joukkoruokailuinterventiota, eli toinen yhteistyössä Leijona Caterin kanssa varusmiehillä ja naisilla ja sitten toinen henkilöstöruokaloissa. Ja siellä siis toki joukkoruokailussakin mielellään käytettäisiin kotimaisia palkokasveja, mutta ongelma on vähän se, että meillä ei ole tämä palkokasviketju niin sanotusti oikein hyvin toimiva vielä, että se kotimaiset, meidän pitäisi viljellä enemmän niitä palkokasveja, että niitä olisi saatavilla niin kuin jatkuvasti ja säännöllisesti ja että olisi useampia tarjoajia, niin että siinä mielessä niin kuin, kyllä minun mielestä monilla joukkoruokailu toimijoilla on pyrkimys käyttää kotimaisia palkokasveja, mutta että tosiaan siellä sitten tarvittaisi niitä ehkä enemmän sitä kotimaista tuotantoa. Oliko siinä joku toinen kysymys? Jotenkin joo, liittyy. Tuliko lisäksi toinen kysymys perään? Niin, tämä tutkimus ja ympäristövaikutusten tutkimusta myöskin niin kuin samalla sitten. Tässä on ehkä ajatuksena se, että kotimaisten ja ulkomaisten palkokasvien ympäristövaikutukset olisi niin kuin jotenkin erilaisia, mutta Kiara varmaan osaa ottaa tähän kommenttia. No, itse asiassa en ole itse linkarianalyysiasiantuntija, eli pitäisi sitten käydä penkomassa noita elinkaarianalyysitietokantoja ja arvioida, mutta jos ajatellaan taas huoltovarmuutta, että on selvää, että jos mennään siihen suuntaan, että hyödynnetään enemmän kotimaisia palkkokasveja, sitten se on huoltovarmuuden kannalta hyvä asia. Mutta tässä on asia, mikä tutkitaan Leg for Life-projektin puitteissa. Palkkokasvien viljelyyn liittyy korkeimpia suhteellisen suuria riskejä maanviljelijöille, jolloin täytyy sitten myös pohtia, että miten eri ohjauskeinoilla voidaan suojata maanviljelijöitä siitä, että joutuvat ottamaan suuremman riskin, jos kasvattavat sitten palkkokasvien niin kuin viljelyä. Eli täytyy sitten miettiä laajemmin sitten maatalouspolitiikkaan ohjauskeinoja. Aivan. Sitten siellä mahdollistaako ilmastonmuutos niin sanotun ulkomaisten palkokasvien viljely Suomessa? Voidaanko esimerkiksi soijapapuja kasvattaa Suomessa tulevaisuudessa? No niin, meitä ei taida kukaan olla alkutuotannon asiantuntijoita, mutta kyllähän soijaa viljelläänkin jo eteläisessä Suomessa ainakin kokeellisesti, mutta ja periaatteessa kun ilmasto lämpenee, se olisi mahdollisempaa, enemmän mahdollista, mutta olen kuullut, että se ei välttämättä ole pelkästään se lämpö, vaan myöskin tämä valopimeyssykli ja että soija ehkä tykkää vähän pimeämmästä kuin mitä täällä meillä Pohjolassa on, että nähtäväksi jää, ei meistä ehkä ihan massiivisia soijan tuottajia tule, vaikka kuinka lämpenisi tai sitten pitää lämmitä tosi paljon. Joo, ehkä sitten totesi, ajattelee, että esimerkiksi kasvijuomapuolella, niin meillä on paljon sitten sellaisia juomia nyt syntynyt vaihtoehtoina, jotka pohjautuu sitten kotimaiseen viljaan ja näin, että tavallaan niin kuin vaihtoehtoja soijan suhteen on paljon. Nyt ilmeisesti ei ollut siellä kysymyksiä. Yksi, mihin haluaisin vielä oikeastaan palata, että nyt ehkä jätettiin vähän niukalle siitä terveysvaikutuksia kaiken kaikkiaan sitten siinä palkokasvitutkimuksessa, papumiestutkimuksessa. Eli
Nythän me tiedetään, että meillä on vanhastaankin, meillä on tämmöinen Jim Mannin dietti tuolta 80-luvulta, joka sitten erityisesti oli edullinen diabetikoille ja tasasdiabetikoilla verensokeritasapainoa. Tavallaan, niin kuin, että haluatko Anne-Maria vielä niin kuin, katsoa sitä niin kuin mahdollisia muitakin terveysvaikutuksia kuin nyt mitä se papumiestutkimus toi esille sitten veren rasvojen suhteen erityisesti, ja nyt sitten paksus oli syövän näkökulmasta näitä tiettyjä biomarkkereita, mutta voiko ajatella, että näillä ruokavalion muutoksilla, mistä me tänä iltana ollaan puhuttu, niin olisi laajempia terveysvaikutuksia? Ehdottomasti, ja kyllä meillä on aikomus katsoa esimerkiksi veren metaboliitteja ja jatkaa myöskin sitä suolistomikrobisto niin kuin tarkemmin, että mikä siellä muuttuu tai ja että minkälaista onko niillä sitten, tai niillähän tiedetään, että sillä suoliston terveydellä on yhteys lähes kaikkiin kansansairauksiin ja että jos että tavallaan sieltä se kuitu, mutta sitten ehkä sitten muutoinkin mitä ne suolistobakteerit tuottaa metaboliitteja, niin voi olla merkityksellisiä terveyden kannalta, että kyllä meillä on tarkoitus katsoa niitä, että analyysit jatkuvat tällä hetkellä. Eli terveyttä, hyvää ravitsemusta, kestävyyttä edistävä ruokavaliokokonaisuus voidaan niin kuin rakentaa. Ja nyt meillä alkaa olla sitten illan aikataulu käytetty, ja mä haluan kiittää teitä Anne-Maria ja Heli ja Kiara, että loistavia esityksiä ja olette valasseet meille aika paljon tärkeää asiaa ja vähän samansuuntaisesti, mutta jokainen olette tuonut semmoisen oman niin kuin uuden näkökulman asiaan. Ja tietysti haluan kiittää myös sit tutkimuksesta, mitä teet, että on erittäin tärkeää. Me tarvitaan todella sitä. Me ollaan just oikeastaan, voisiko sanoa, vähän niin kuin aallonharjalla nostamassa näitä asioita, terveyttä ja kestävyyttä ja ravitsemusasioita yhdessä niin kuin, voisiko sanoa niin kuin muutostavoitteiksi ja ehdottomasti kotimaista tutkimusta, omaa väestötason ruoankäyttötietoa me tarvitaan tässä tilanteessa ja olette hienosti avanneet. Omaa mieleni jää semmoinen positiivinen näkökulma tästä tutkimustiedosta, mitä olette voinut nostaa. Et nämä skenaariot ja tietysti papumiestutkimus tässä suhteessa ja nämä tämmöiset niin kuin väestöaineistosta, niin kuin te olette nyt löytäneet tämmöisen hyvän kompromissinkin tai ainakin sellaisen, minkä suuntaan voidaan lähteä niin kuin vielä kehittäen rakentamaan, niin meillä on todella mahdollisuuksia edistää suomalaista kestävää maataloutta kaiken kaikkiaan, koko ruokajärjestelmää ja ennen kaikkea vaikuttaa sitten näiden kautta koko väestön terveyteen ja hyvään ravitsemukseen. Ja sitähän me kaikki todella tavoittelemme ja sen eteen myös teemme töitä jokainen puolella. Kiitoksia. Teille olette olleet yleisönä erittäin aktiivinen. Kiitoksia hyvistä kysymyksistä. Nyt tämän syksyn sarja päättyy tähän. Sitten jääkää kuulolle, mitä sitten tutkimushanke seuraavina vuosina vielä mahdollistaa. Kiitos. Hyvää syksyä kaikille. Kiitos. Kiitos.